Arvoisa yleisö, tervetuloa Suomen Pankin rahamuseon Tieteiden yö -tapahtumaan. Minä olen Jaakko Koskentola, Suomen Pankin rahamuseon intendentti. Näin korona-aikana pidämme tämän tilaisuuden näin poikkeuksellisesti webinaarina, eli paikallaan panelistien lisäksi vain tekninen henkilökunta ja te, hyvä yleisö, olette siellä verkossa. Rahamuseon Tieteiden yö syventyy tieteenpäivien teemaan Hyvä ja paha tieto. Tässä verkkotapahtumassa kuullaan DigiConsumers-tutkimushankkeen tutkijoiden paneelikeskustelu hyvästä ja pahasta rahasta sekä Suomen Pankin vanhemman neuvonantaja Maritta Paloviidan esitelmä kansainvälisen tutkimusryhmän suomalaisille kotitalouksille tekemästä kyselytutkimuksesta. Teillä, hyvä yleisö, on myös mahdollisuus osallistua tähän esittämällä kysymyksiä. Jos seuraatte tätä tilaisuutta Mediaserver-linkin kautta, siellä on chat-toiminto, jonka kautta voitte esittää teille panelisteille kysymyksiä. Tämän paneelikeskustelun lopussa esitämme sitten kysymykset panelisteille. Mutta nyt itse asiaan. Eli aloitamme paneelikeskustelulla. Hyvä raha, pahat ajat, nuoret uuden talouskurimuksen keskellä. Ja tämä paneelin juontaa Olli-Pekka Ruuskanen. Olli-Pekka, ole hyvä. Kiitos, Jaakko. Ja tosiaan omasta puolestani tervetuloa tähän mielenkiintoiseen keskustelutuntiin. Meillä on DigiConsumers-hankkeen työpakettien johtajat, monipuolinen kattaus, monitieteellistä asiantuntemusta. Ja niin kuin tämän paneelin teemana oli, niin tarkoitus on keskustella siitä, onko pitkittynyt koronakriisi synnyttämässä uuden menetetyn sukupolven ja miten me voimme estää 90-luvun virheiden uusiutumisen. Onko kahtiajakoa tapahtumassa? Kuka suojelee huono-osaisia nuoria, miten paljon hyviä taloustaitoja tarvitaan ja miten ne voivat auttaa tässä tilanteessa. Mutta käydään läpi, panelistit. Kertokaa lyhyesti itsestänne ja tutkimustaustastanne, niin kuulijat saavat tietää, mitä olette tähän mennessä tehneet. Terhi-Anna, ole hyvä. Joo, hei, hyvää alkuiltaa kaikille. Mä olen Terhi-Anna Vilska. Mä toimin sosiologian professorina Jyväskylän yliopistossa. Mulla on myös sosiologian lisäksi myös kauppatieteellistä taustaa ja mä olenkin lähes koko työurani tutkinut kuluttamista ja elämäntapoja ja niiden muutoksia, digitalisaatiota siihen liittyen ennen kaikkea. Ja lähinnä mä oon tutkinut eri ikäryhmien näkökulmista näitä, erityisesti nyt varsinkin viime aikoina nuorten. Kiitos. Panu. Joo, Panu Kalmi, Vaasan yliopiston taloustieteen professori. Itsellä kiinnostuksen kohteena erityisesti talousosaaminen ja sen kehittäminen, talousopettaminen, talousoppiminen. Ja oikeastaan tässä hankkeessa sitten erityiskiinnostuksena myöskin, että miten digitaalisia työkaluja ja pelillisiä menetelmiä voi opetuksessa käyttää sitten talousosaamisen kehittämiseen. Kiitos, Panu. Kirsti, ole hyvä. Joo, Kirsti Lonka Helsingin yliopistosta. Mä oon kasvatuspsykologian professori ja taustaltani tosiaan psykologi. Tuli tässä rahamuseossa mieleen, että ainakin kaksi psykologiaa on voittanut taloustieteen Nobelin viimeisenä Kahneman vuonna 2002. Ja heillä on molemmilla ollut tämä ajattelun taidot ja päätöksenteko, että välillä niin kuin mietin, että kuinka keskeisiä asioita nämä on ja kuinka paljon meillä on sellainen kuvitelma, että ihmisen päätöksenteko olisi jotenkin rationaalista. Mun oma tausta on todellakin, että olen tutkinut, miten ihmiset oppii teksteistä, uusia innovatiivisia oppimismenetelmiä. Ja nythän meillä on uusissa Suomen opetussuunnitelmissa tällaisia tärkeitä taitoja kuin arjen hallinnan taidot, työelämätaidot, yrittäjyys, oman talouden hallinta ja paljon tällaista ilmiölähtöistä työskentelyä, ja talous on yksi todella kiinnostava ilmiö. Se vaatii monimutkaisia ajattelun taitoja, että ylipäänsä ymmärtää esimerkiksi vaikka iltauutiset. Ja myöskin on tutkinut digitalisaatiota, miten nuoret nykyään oppii, miten ne käyttää teknologiaa ja miten he hankkii ja käsittelee ja tuottaa informaatiota itse. Kiitos, Kirsti. Arto, ole hyvä. Arto Ahonen. Tulen Jyväskylän yliopiston koulutuksen tutkimuslaitokselta ja päätehtävä tällä hetkellä on toimin PISA-tutkimuksen kansallisena johtajana. Taustaltani olen kasvatustieteilijä ja pääasiallinen tutkimus on keskittynyt tämmöiseen arviointitutkimukseen ja
erityisesti osaamisen arviointi, kansainväliset vertailut, osaamisen vertailut eri maiden kesken, mutta myös sitten kansallisia aineistoja on käyttänyt ja tutkinut näitä osaamisen jakautumista ja siihen vaikuttavia tekijöitä. Ja nyt sitten PISAssa 2018 vuonna oli mukana talousosaamisen osio ja sitä kautta sitten olin kirjoittamassa tätä raporttia tästä Suomen osaamisesta ja sitä kautta myöskin sitten DigiConsumersiin tultiin mukaan tämän PISA-talousosaamisen aineiston ja niiden analyysien myötä. Kiitos Arto. Ja Jaakko tuossa aluksi sanoi, että myös minun pitäisi esitellä itseni, että tiedätte, että minkä takia olen täällä moderaattorina, niin olen mukana tässä hankkeessa. Mun nimi on tosiaan Olli-Pekka Ruuskanen ja toimin tuolla Pellervon taloustutkimuksessa tutkimusjohtajana ja tässä hankkeessa tutkin erityisesti vakuutuslukutaitoa. Mutta nyt kun te olette esitelleet itseni ja tiedämme, keitä te olette, niin tehdään uusi kierros. Terhi-Anna, käynnissä on siis DigiConsumers-tutkimushanke, jota rahoittaa strategisen tutkimuksen neuvosto. Kerrotko kuulijoille, miksi tämä tutkimushanke on tarpeellinen? No, meidän arki on digitalisoitunut, talous on digitalisoitunut, samalla on digitalisoitunut kuluttaminen, raha, maksaminen ja monenlaiset markkinointi, monenlaiset siihen vaikuttavat asiat, mutta meillä ei ole tutkimusta siitä, että miten sitten kuluttajaksi voi oppia digitaalisessa ympäristössä, että me tiedetään ja muistetaan varmaan kaikki varsinkin keski-ikäiset lapsuudestamme, mitä sitten säästöpossuun säästään, opittiin kuluttajaksi, mutta nyt kun maailma on digitalisoitunut, niin myös talouden hallinta on digitalisoitunut. Meidän täytyy löytää uusia keinoja, miten nuoria opetetaan hallitsemaan taloutta ja miten heidän opetetaan myös tulkitsemaan mainontaa ja ylipäätään kuluttamaan digitaalisesti. Et on tosi paljon uutta tietoa, mitä me tarvitaan ja sitä varten tämä hanke on syntynyt. Kiitos Terhi-Anna. Nyt jatkokysymyksenä, kerrotko vielä, että mitä muuta kuin koronaan liittyvää olet tähän mennessä saanut selville omassa työpaketissa? Ja jatkaisin sitten muihin panelisteihin samalla kysymyksellä, mitä teidän työpaketissa on tutkittu ja mitä on saatu tähän mennessä selville? Ole hyvä, Terhi. Joo, kiitos. Jyväskylän yliopiston sosiaalitieteiden työpaketissa me tutkitaan just nuoria kuluttajina, nuoria rahan käyttäjinä ja miten nuoret sitten sosiaalistuu kuluttajiksi ja minkälaisia keinoja pitäisi sitten käyttää tai tavallaan minkä pohjalta sitten näitä talousopetuksen ja kulutusvalistuksen ja kasvatuksen keinoja sitten pitäisi kehittää. Eli pyritään ymmärtämään nuoria digitaalisina kuluttajina, että tällaista me tutkitaan. Me tutkitaan myös sit se, että miten tämä nuorten ja ennen kaikkea nuorten aikuisten kulutus on sitten kehittynyt, että miltä pohjalta me lähdetään. Et tähän mennessä me ollaan muun muassa, kun ollaan katsottu vähän niin kuin pitemmän aikavälin kulutuksen kehitystä, niin havaittu, että nuoret on kovasti tämmöisiä impulsiivisia ja elämyksellisiä kuluttajia, niin se on hyvin pitkälti sidoksissa tähän elämän vaiheeseen. Mutta nuorten arvot ja asenteet on itse asiassa muuttunut enemmän tämmöiseksi niin kuin sijoitus- ja säästäväisyys orientoituneeksi ja myös enemmän tällaiseksi altruistiseksi verrattuna vanhempiin ikäryhmiin kuin aikaisemmin. Eli mun mielestä tämä on tämmöinen tosi mielenkiintoinen tulos. Ja esimerkiksi jos heillä on vaikka taloudellisesti tiukkaa, niin he mieluummin kehitys on mennyt siihen, että he mieluummin pyrkii hankkimaan lisää rahaa kuin esimerkiksi ottaa velkaa ja lainaa, vaikka tätäkin tapahtuu. Mutta olemme myös havainneet sen, että kyllä ne nuoret sitten toisaalta vähän jakaa tässä asiassa ovat. Kiitos. Mitä Panu työpaketissasi tutkitaan? No tosiaan niin kuin, no, vähän eri asioitakin, mutta ehkä se fokus tosiaan niissä pelillisissä menetelmissä ja digitaalisissa työkaluissa ja tavallaan siinä mitä me nyt ollaan tehty, niin me ollaan tehty ja toteutettu Vaasan yliopistolla nyt syksyllä ja jatkuu sitten tästä eteenpäin pitkin hanketta niin tämmöinen opiskelijoiden talousosaamisen kurssi, joka sitten on tietynlainen laboratorio myöskin tälle talousosaamisen ja oppimisen kehittymisen niin kuin mittaamiselle ja myöskin näille menetelmille. Olemme myöskin kehittäneet sitten
digitaalisen talouspelin tässä hankkeessa. Ollaan niin kuin kehitetty erilaisia tapoja sitten hyödyntää näitä erilaisia digitaalisia apuvälineitä. Ollaan kehitetty niin kuin arviointimenetelmiä siihen talousoppimiseen, eksperimenttien käyttöön siinä talousoppimisessa. Ja sitten samanaikaisesti ollaan järjestetty opettajien täydennyskoulutusta, missä me pyritään tuomaan sitten näitä samoja menetelmiä esille. Ja sittenhän Vaasan yliopistolla on myöskin taloustieteen lisäksi on tietojärjestelmätiede mukana tässä hankkeessa. Ja heidän kanssaan ollaan tehty yhdessä sitten esimerkiksi selvitystä ja itse asiassa tämmöistä kirjallisuuskatsausta aiheesta digitaalinen talousosaaminen. Juuri niin kuin Terhi-Anna tässä sanoi, niin tämä digitaalisuus todellakin tekee maksamisen ja suunnitelmat ja lainan ottamisen ja säästämisen oikeastaan ihan joka ikisen niin kuin tämmöisen talousosaamisen aspektin tavallaan vähän uuteen malliin ja minkälaisia niin kuin taitoja se vaatii, niin se on sitä, ja miten niitä voidaan sitten ehkä opettaa, niin se on sitä, mitä me yritetään miettiä tässä meidän työpaketissamme myöskin. Kiva. Kirsti, sulla on aina monta rautaa tulossa, mutta mitä tähän hankkeeseen liittyen olette saaneet selville? Joo, tämä on pitkäjänteistä työtä, että tutkimuksessa ei ole ihan tämmöisiä nopean toiminnan joukkoja aina, että meillä on yksi kohortti nuoria, jota me ollaan 13-vuotiaasta asti seurannut. He on syntyneet vuonna 2000. Nyt he on 20-vuotiaita ja ollaan nyt seurattu heidän koronakevään ja koronasyksyn hyvinvointia, jaksamista, oppimista. Ja me ollaan kehitetty, varmaan se mitä me tuodaan tähän hankkeeseen on tämmöiset niin kuin yleiset psykologiset mittarit. Ja nämä niin kuin ajattelun taidot, mistä puhuin, me tutkitaan yleisemminkin ihmisten ajattelumalleja, tapoja lähestyä tietoa ja miten ne on yhteydessä esimerkiksi heidän opintojen etenemiseen, hyvinvointiin. Ja nyt meillä on sitten tämmöinen todella makea tyyppi postdokkina Mette Ranta, joka on sitten ihan spesialisoitunut tähän talousalalle ja myös Terhi-Annan kanssa julkaissut ja myöskin tämmöiset pitkittäisseurannat, eli he on sitten katsoneet tällaista asiaa, että jos kaksikymppisenä ihmisellä on taloudellisia huolia ja tämmöinen taloudellinen itsetunto ja kyvykkyys on heikkoa, niin se ennustaa kaikenlaista hyvinvointiongelmaa sitten kolmekymppisenä vielä. Että nämä on hyvin, hyvin pitkälle elämään vieviä asioita, nämä ihmisten taloudellinen taito ja kyvykkyys. Ja me usein ajatellaan, että elämässä on tärkeitä syvällisiä asioita ja raha on jotain tällaista, mihin ei hirveästi kannattaisi kiinnittää huomiota, mutta hyvin paljon on kaikenlaista väärinkäsitystä ja semmoista niin kuin nopeisiin johtopäätöksiin hyppäämistä ja tämmöisiä haitallisia ajattelumalleja. Nyt uusi, mitä me tutkitaan, että joillain ihmisillä on niin kuin taipumus nuorilla tällaiseen tehtävien välttelyyn ja semmoisiin niin kuin itseä haittaaviin strategioihin. Ja ne on todettu, että ne haittaa opiskelua ja ne haittaa muutenkin elämässä menestymistä, myös itsesäätelyn taidot. Ja nyt me lähdetään sitten ristipölyttämään ja katsomaan, että miten nämä säätelyn taidot ja elämänhallinnan taidot ja muut on yhteydessä siihen, että miten tämä talous pysyy kasassa. Koska sitten jos tämäkin asia alkaa elämässä mennä huonommin, niin sitten ollaan ongelmissa. Mutta yksi asia, mikä on sydäntä lähellä tietysti, on se, että miten näitä asioita voi oppia. Ja mä oon hirveän innostunut just näistä pelillisistä asioista, eli että me ollaan pyritty yliopisto-opinnoissa ja koulun opettajan koulutuksessa tuomaan tällaisia niin kuin erilaisia tapoja, uudenlaisia innostavia tapoja oppia. Sitten me ollaan vielä tutkittu paljon nuorten ja lasten digitaalista toimintaa, että mitä kaikkea jännää he tekee, kun he näprää sitä kännykkää, niin me on tutkittu, että mitä kaikkea he tekevät. He voivat tehdä hyvin erilaisia asioita. Ja meidän tutkimus on nyt osoittanut, että ne lapset, jotka hakee niin kuin tietoa sieltä ja osaa hyvin käyttää teknologiaa siihen, niin se on yhteydessä sekä heidän koulumenestykseen yläasteen ajan että heidän kouluintoon. Ja ne nuoret, joilla on mahdollisuutta käyttää teknologiaa oppimiseen, jos he haluavat, niin se niin kuin systemaattisesti vähentää heidän kouluintoaan yläasteen aikana. Että nämä on hirveän, talous on mun mielestä yksi osa elämää,
Ja sitten tämmöinen ilmiölähtöinen lähestymistapa myöskin, että se on myös hyvin monimutkainen, vaatii aika monimutkaista ajattelua, että ymmärtää näitä. Ja minäkään ymmärrän näitä asioita, opin täällä talousviisailta näitä. Mutta on todella kiinnostava konteksti tutkia ihmisen oppimista ja kehitystä. Ehdottomasti. Kiitos Kirsti. Arto, ole hyvä. Tässä koulutuksen tutkimuslaitoksen työpaketissa meidän fokus on nimenomaan tässä PISA 2018 aineistossa ja sen jatkoanalyyseissä. Eli tämä PISA-tutkimuksessa raportoidaan yleensä sillä tavalla, että ensin julkaistaan tämmöinen ensitulosraportti ja siinä ei voida käsitellä läheskään kaikkea sitä valtavaa määrää informaatiota, mitä me tässä datassa saadaan, niin tämä hanke keskittyy nyt sitten, siinä mielessä meillä on erittäin hyvä tilanne, koska yleensä kun PISA-tutkimuksia tehdään 3 vuoden välein, niin vähän ongelmana tuppaa olemaan se, että semmoinen syvempi paneutuminen niihin aineistoihin, niin siihen ei tutkijoilla oikein riitä aikaa, koska jo seuraavaa kierrosta tehdään ja sitten tulee taas uusi aineisto raportoitavaksi, niin tässä pystytään nyt sitten keskittymään tähän talousosaamisen aineistoon tarkemmin ja siitä tehdään tämmöisiä niin kuin sekundarianalyysejä ja nyt kun vastaajia tässä aineistossa on 4500, niin se sallii aika moiset tämmöiset erilaiset tilastolliset mallintamiset ja sitä hyödynnetään muun muassa tämmöisten niin kuin selitysmallien muodossa, että yritetään löytää esimerkiksi sitä, että miten tämä, kun tämä osaaminen jakautuu Suomessakin hieman polarisoituneesti, että meillä on niitä tosi huippuosaajia suhteessa kansainvälisestikin aika paljon, mutta sitten tavallaan se keskiarvotulos tasapainottuu sillä, että myöskin niitä heikkoja osaajia on niin kuin enemmän kuin monissa verrokkimaissa, vaikkapa Virossa, niin että mikä mikä vaikuttaa siihen osaamiseen siellä osaamisjakauman eri kohdissa. Ja se meillä on nyt ollut mielenkiinnon kohteena tässä niin kuin viimeisimmässä tutkimuksessa. Ja sieltä löytyy muun muassa tällaisia, että esimerkiksi tämmöinen luottamus omiin taitoihin on selvästi niin kuin sellainen tekijä, joka on yhteydessä siihen osaamiseen. Että kuinka paljon luottaa kykyihinsä, niin se totta kai näkyy sitten siinä myös osaamisessa. Mutta sitten kun katsottiin sitä heikointa osaajajoukkoa, niin sieltä löytyy muun muassa tällaisia, että heillä on selvästi vähemmän tämmöistä sinnikkyyttä, valmiutta vaivan näköön, kun sitten taas niillä, jotka osaa hyvin. Eli myöskin talousosaaminen on vähän samankaltainen kuin muutkin osaamisalueet, että kyllä se vaatii sitä tavallaan yrittämistä ja sinnikkyyttä. Että näyttäisi siltä, että ne heikoimmat ikään kuin vähän niin kuin luovuttaa, ja myöskin sen kautta, kun ne ei luota omiin kykyihinsä, niin vähän niin kuin luovuttaa. Että tämä on yksi semmoinen havainto. Kerrotko Arto, mikä oli Suomen sijoitus? Mä en tiedä, tietääkö kaikki nettikuuntelijat. Aivan. Ja oliko hyvä. Se yllätys se, mihin sitten sijoittuttiin? Tokihan se, näin voisi sanoa, että periaatteessa hieman parempi kuin mitä voisi voinut ennustaa vaikka matematiikan tai lähinnä nyt matematiikan osaamisen perusteella ja ehkä lukutaitokin jonkun verran. Että Suomihan sijoittuu tässä vertailussa, jossa toki kaikki maat ei ollut mukana, vaan oli 20 osallistujamaata, kun tähän niin kuin ikään kuin pääpisaan osallistuu 80, niin tämä oli tämmöinen kansainvälinen optio, niin Suomihan sijoittui toiseksi Viron jälkeen. Ja Viron pistemäärä oli 547 ja Suomella 537. Mutta erinomainen niin kuin tulos tässä kansainvälisessä vertailussa. Kyllä. Upeaa. No, se mitattiin ennen kuin koronapandemia iski meihin ja nyt siirrytään koronan vaikutuksiin. Korona on tosiaan verrattu 90-luvun lamaan ja kysyisinkin nyt teiltä, että onko teistä tämä vertaus osuva, että minkälaisia eroja ja yhtenäisyyksiä te näette tämmöisen 90-luvun laman ja tämän koronakriisin välillä? Ja näettekö te, että mahdollisesti nämä kriisit on kohdellut mielestänne nuoria samalla tavalla tai eri tavalla, ja mitä tämä kohtelu on ollut, ja miten se eroaa eri sosioekonomisissa ryhmissä? Aloitetaanko Terhi-Annasta, kun olet tehnyt sen kyselytutkimuksen Suomen Akatemian lisärahoituksella, niin miltä tämä tilanne näyttää? Joo, tosiaan tätä kriisiä on tästä alusta asti
verrattu 90-luvun lamaan, joka varmaan johtuu siitä, että tämä oli yhtä äkkinäinen ja tavallaan yhtä ennalta arvaamaton ainakin tavalliselle kansalaiselle ja kuluttajalle. Ja tämä tavallaan minulle itselleen tämä vähän niin kuin paluu alkuun, kun mähän tein väitöskirjan 90-luvun lamasta ja nuorista aikuisista ja yhtäkkiä mä huomaan tutkimaan vähän niin kuin samantyyppisiä asioita. No, osuva se on just oikeastaan ainoastaan sen äkkinäisyys, tai tavallaan se äkkinäisyys on osuva, että enemmän on eroja kuin yhtäläisyyksiä. Että tämähän on globaali tämä pandemiaan aiheuttama lama, mikä tämä koronalama on ja tulee olemaan. Ja sitten taas se oli vähän tämmöinen erillislama, tämä 90-luvun lama, ja oli monia muitakin eroja. Mutta se, mikä näkyy nyt olevan jo yhteistä, on se, että iskee nuoriin pahiten. Että se näkyy erittäin selvästi silloin 90-luvun lamassa, että nimenomaan nämä työmarkkinoille astuvat nuoret niin olivat ne suurimmat kärsijät ihan ehdottomasti, jos ikäryhmiä vertaillaan. Ja nyt näkyy vähän samanlaista, mutta toisaalta se, mikä myös erottaa nyt tämän nykytilanteen 90-luvun lamasta, on se, että nyt siihen tietyllä tavalla siihen nuorten haavoittuvaisuuteen on ikään kuin varauduttu. Nyt siitä puhutaan heti, koska meillä on tutkimustietoa siitä 90-luvun lamasta. Ja se on mun mielestä kauhean hyvä, että nyt mä tiedän, että silläkin tutkimuksella, mitä silloin teimme, niin sillä on vaikutusta, että me pystytään paljon paremmin taklaamaan nyt tämä nuorten tilanne. Aivan upeeta. Panu. Joo, On mielenkiintoista vertailla, ja tosiaan mä olen vähän samaa mieltä Terhi-Hannan kanssa siitä, että niitä eroja on varmaan enemmän kuin yhtäläisyyksiä, että yksi semmoinen iso juttu 90-luvun lamassa oli myöskin se, että työttömyys hurjan nopeasti niin kuin pomppasi siinä vaiheessa niin kuin täysin ennalta, tai siis semmoisia lukemia, mitä ei oltu nähty koskaan ennalta, että tällä hetkellähän koronakriisissä on käyttäytynyt hyvin toisella tavalla, että varsinkin Suomessa, Yhdysvalloissa vähän eri asia, mutta niin kuin Suomessahan nämä työllisyysvaikutukset on ollut hyvin, hyvin lieviä, että ne taloudelliset vaikutukset sitten voi enemmän sitten olla niitä pitkäaikaisvaikutusten kautta ja niitä voi olla hankala arvioida. Ja sitten tietenkin yksi iso ero on se, että koronakriisihän on ollut tietynlainen niin kuin sosiaalisen kanssakäymisen kriisi ja mä luulen, että tämä on niin kuin erityisesti nuorilla näkynyt, että meillä keski-ikäisillä perheellisillä ehkä nyt ei ole niin hirveän paljon muuttunut ja monet voi olla tyytyväisiä, siihen on aikaa olla perheen kanssa ja muuta, mutta kyllä nuoret ja varsinkin niin kuin opiskelijat, opiskelunsa uuteen opiskelupaikkaan menneet, niin heille niin kuin nimenomaan tämä sosiaalinen kriisi on niin kuin kova. Miten Kirsti, sinä näet tilanteen? Joo, mä tykkään kovasti historiasta. Muistan sellaisen tilanteen, että vuonna 1991 oli niin kuin lainojen korot 13,75 ja nythän ne on niin kuin melkein miinuksella ja siihen aikaan niin kuin se oli sillä tavalla hurja tilanne, että siinähän kaatui pankkeja ja pankin johtajia jäi työttömäksi, ihmiset teki itsemurhia ja menetti yhtäkkiä niin kuin heidän asuntonsa arvo romahti ja heillä olikin 1 000 000 markkaa lainaa ja asunto oli 200 000 markan arvoinen. Tämmöistä, niin kuin, että se todella niin kuin niitti eri yhteiskuntaluokissa ja sitten tällainen valkokaulusköyhälistö, kun olin yliopiston assistenttina, niin meidätkin lomautettiin, mutta jos oli 1 200 euroa kuussa palkka, niin se ei niin kuin sitten niin paljon siinä tapahtunut. Mutta se niin kuin vaikutti hyvin monenlaisiin niin kuin ihan järkyttävän dramaattisiin käänteisiin. Ja nyt tämä, mikä ehkä psykologisesti mä ajattelin tätä tilannetta, missä me ollaan, niin tämä on vähän niin kuin ikään kuin kaikki olisi normaalisti. Mä oon itse paljon kököttänyt kotona, niin sitten, että muistaa pukea tämän päälleen, kun lähtee ulos metsässä kävely enemmän ja näin. Että ihmiset, joilla on tilavat asunnot ja jotka on pystyy tekemään etätöitä, tietotyöläiset on eri tilanteessa, mutta yliopiston opettajana minulla siis 700 opiskelijaa viime syksynä eri opettajien koulutusohjelmissa ja erityisesti nyt kyllä vaihto-opiskelijat, sitten olisi pitänyt, että mun kollegat vei heitä ihan ulos, että he näki jotain ihmisiä, tapasivat ulkona ja pidettiin kriisipalavereita ja nyt kollegani Katariina Salmela on tutkimuksen mukaan Helsingin yliopistosta niin kuin
60% opiskelijoista kokee uupumusta. Tämä on ihan, että pienessä opiskelijayksiössä olet muuttanut Seinäjoelta Helsinkiin ja aloitat. Erityisesti me yritettiin satsata ensimmäisen vuoden opiskelijoihin. Meillä on nyt se analyysin alla tämä data näistä nuorista, joita me ollaan seurattu. He on nyt 20-vuotiaita. Monet oli hakemassa ja se, mitä ehkä nyt on ehtinyt unohtaa, että se oli aivan karmea se viime kevät nuorille. He oli kirjoittaneet ylioppilaaksi ja sitten yhtäkkiä tuli pääsykokeet moniin paikkoihin sähköistettynä. Niistä tuli sellaisia nopeustestejä, että moni nuori oli aivan niin kuin kauhuissaan siitä, kun ne tehtiin etänä, niin siinä testattiin lähinnä nopeutta ja heidän he olivat ihan hirvittävän stressaantuneita. Ja monet oli vuoden lukeneet johonkin pääsykokeeseen ja se meni aivan penkin alle. Ja hyvin paljon niin kuin tällaista stressiä. Ja sitten kun tämä on pitkittynyt, niin tämä syyslukukauden tämä loppu on ollut. Tiedä, kun viime keväänä sanottiin, että voi onneksi tämä ei ole marraskuu, kun ihmiset pääsivät ulos kävelemään. Ja nyt se on marraskuu ja opiskelijat on siellä yksin. Ja monilta ihmisiltä tämä on vienyt keikat, kaikenlaiset tällaiset sivuansiot, mitä opiskelijoilla on, mutta toisaalta digitalisaatio. Nyt on taas sitten käynyt niin, että ne nuoret ja ne palvelut, joilla on ollut valmiutta digitalisaatioon, jotka on ennenkin osannut käyttää informaation käsittelyyn ja oppimiseen näitä välineitä, ne on, ja ne opettajat, jotka on osanneet, ottaneet ne haltuun ennen tätä. Me tehtiin niin kuin 3 kuukaudessa 30 vuoden digiloikka tietyssä mielessä. Ja ne, jotka oli aloittanut jo 20 vuotta sitten, niin on tietysti vähän niin kuin paremmassa asemassa. Ja myös heidän oppilaansa. Et nyt on myöskin se tilanne, että nämä digitaidot on noussut keskiöön. Ja sitten nämä uudet tavat olla vuorovaikutuksessa. Että ne, jotka on nuoret, paljon juttelee sillä tavalla, että tekstipohjaisesti. He istuu omassa huoneessa ja juttelee kavereiden kanssa ja sopii siellä jonkun tapaamisen. Niin sellaiset nuoret, jotka on kasvaneet siihen kulttuuriin, että digitaalisesti ollaan vuorovaikutuksessa. Me ollaan itse asiassa siinä ihan eri sukupolvi. Nyt mä rupesin kertomaan, jo Satu-täti rupesi jo tarinoimaan, mutta tämä ehkä on niin vaikea katsoa tätä sivusta. Kiitos Kirsti. Mainitsit juuri nämä digitaidot. Arto, PISA-talousosaaminen osoitti, niin kuin mainitsit, että eroja on aika paljon Suomessa eri nuorten välillä. Miten näet, että tämä koronakriisi, joka tosiaan on iskenyt vasta tämän aineiston keräämisen jälkeen, niin minkälaisia vaikutuksia sillä on näihin eri ryhmiin? No, joo, tätä mietin ja tuota, niin nythän Suomen kohdalla tämä tilanne oli sellainen, että osaamiseen vaikutti selvästi enemmän kuin oikeastaan missään vertailumaassa niin se koulun antama opetus ja koulussa tehtävä työ ja se niin kuin tavallaan että talousterminologia on tullut tutuksi sieltä koulun kautta. Ja nyt esimerkiksi sitten viime keväänä, kun koulut siirtyi etäopetukseen, niin mulla vähän huolestuttaa, että miten siinä on käynyt. Erityisesti nämä, kun puhutaan tästä niin kuin jakauman sieltä heikommasta päästä, ja niistä vielä vähän voittopuolinen osa, tai isompi osa kuin tyttöjä, niin oli poikia, ja heillä tämä motivaatio ja semmoinen itsesäätely, oppimisen itsesäätelytaito ja tavallaan se valmius siihen vaivannäköön niin kuin itseopiskeluun on jo lähtökohtaisesti huonompi. Niin miten on käynyt esimerkiksi tämän taloustiedon osalta, koska me nähtiin, että varmasti se niin kuin peruskoulussa annettava 9. luokan taloustiedon kurssilla on varmasti ollut merkitystä siihen talousosaamiseen, koska se on hyvin lähellä sitä aineistokerun aikaa. Se on kevät kerätty huhtikuussa ja ne on tavallaan tuoreessa muistissa. Ja siinä erokin oli selvästi, jotka oli pääosahan PISA-vastaista 9-luokkalaisia, mutta semmoinen reilu 10% oli 8-luokkalaisia. Niin se ero 8- ja 9-luokkalaisten välillä oli suurempi talousosaamisessa kuin muissa arviointialueissa. Ja mun mielestä se selittyy nimenomaan tällä taloustiedon kurssilla. Ja nyt vähän niin kuin sillä tavalla huolestuttaa ainakin tämä yksi sukupolvi tästä tältä osin.
Arto, mainitsit erityisesti tämmöisiä psykologisia tekijöitä, mutta kun puhutaan tämmöisestä koronakriisistä ja ylipäätänsä yhteiskunnallisista kriiseistä, niin perheen vaikutus on usein aika merkittävä. Miten näet sosioekonomisen taustan vaikutuksen? Ja sitten jatkaisin siitä taaksepäin nyt Kirstiin, Panuun ja Terhi-Annaan. Mikä on perheen rooli tässä nuorten suojelemisessa tämän tyyppisessä kriisitilanteessa? No, PISAn perusteella voi sen verran sanoa, että Suomessahan myöskin tämä perheen sosioekonomisen taustan vaikutus siihen osaamiseen oli hieman voimakkaampi kuin OECD-maissa tai OECD-maiden keskimäärin samalla tasolla, mutta vaikkapa Viroon verrattuna, niin se oli selvästi voimakkaampi. Ikään kuin tämä käyrä tai suora tämän osaamisen ja taustan välillä on niin kuin vähän jyrkempi täällä Suomessa, ja erityisesti niin, että siellä heikommassa ja osaamisjakauman heikommassa päässä niin se osaaminen oli selvästi esimerkiksi Viroa heikompaa, ja sitten taas kylläkin sitten siellä jakauman parhaammassa, niin kuin korkeammassa päässä se oli sitten hieman korkeampaakin jopa kuin Virossa. Että näen kyllä, että se sosioekonomisen taustan vaikutus ja sitä kautta perheiden taloustilanne, niin sillä on varmasti vaikutusta myöskin tähän. Kirsti. Joo, kyllä tämä on sama kuin kaikessa kulttuuripääomassa. Näitähän on näitä isoja psykologisia tutkimuksia, että tavallaan menestyneisyys periytyy, ja se liittyy myöskin aika siihen, että pääomat myös periytyy, mutta myös kulttuuripääoma periytyy. Eli myöskin tämmöinen niin kuin ihan tapa keskustella, tapa niin kuin koulutuksen, esimerkiksi äidin koulutustason aste ja tällaiset asiat. Mette Rannan tutkimuksessa, niin tässä meidän työpaketissa, niin tosiaan se kyllä sosioekonominen tausta vaikuttaa niin kuin taloudellisen pystyvyyden tunteeseen. Ja myöskin se vanhempien tuki, ja sitten yksi tärkeä on tämmöinen itsenäistyminen. Meillä on ehkä vähän erikoinen maa siitä, että meillä itsenäistytään aika nuorena, muutetaan pois kotoa. Ruotsissa saatetaan muuttaa lähemmäksi 30-vuotiaana nykyään pois kotoa, mutta meillä tosiaan niin, sitä varhaista itsenäistymistä tuetaan. Siitä ei saa vetää sellaista johtopäätöstä, että itsenäistyminen tarkoittaisi yksin jäämiseksi, vaan että nuoret, joilla on vanhemmilla on hyvä kulttuuripääoma ja sosioekonominen tausta, niin heillä on myös hyvät verkostot ja iso tuki siinä. Että tällaisilla on myös merkitystä. Mutta tosiaan nuo arjen hallinnan taidot, niin nekin on myös paremmat, jos ajatellaan, että tämmöinenkin periytyy nykyään. Me tiedetään, että pääkaupunkiseudullakin on jopa asuinalueita, joissa ollaan niin kuin kolmannen polven työttöminä. Siinä on myös paljon niin sanottua mallioppimista. Ja mun mielestä kyllä meidän koulun ja koulutuksen tehtävä on tasoittaa tällaista eriarvoisuutta. Ja nyt erityisesti koronan aikanahan se polarisoituu, että vähäosaiset, ne joilla on, niille annetaan, ja ne joilla ei ole, niin heillä menee niin kuin entistä huonommin siinä mielessä, että jos on haastavat kotiolot ja siellä joutuu olemaan eikä pois pääsyä eikä muita virikkeitä, niin sen takia minusta se on hyvä, että meillä on nyt koulut pidetty auki. Ja meillä on hyvin koulutetut opettajat, jotka siellä sitten saa olla ihan fyysisestikin läsnä. Eilen tuli muuten 12-vuotiaalle maskit kouluun, ja he kuulemma, siellä on nyt vähän haasteita näiden kanssa. Joo, mutta tämmöinen. Joo, oli just kommentoimassa. Tiedän hyvin, kun itsellä on 12-vuotias poika, niin tosiaan maskikäytäntö muuttui. Ja, no, Kirsti tässä käyttikin jo sen raamatullisen sitaatin, mitä itsekin olin valmistautunut käyttämään siitä, että korona tosiaan niin kuin polarisoi aika vahvasti. Perheellä on varmasti iso rooli, että taloudessahan on paljon kyse itse asiassa tämmöisestä oppimisesta käytännössä ja mallioppimisesta, ja se mikä on nyt ehkä tässä viime vuosikymmentä aikana muuttunut, että nykyäänhän on melko tavallista niin kuin hyvin toimeentulevissa perheissä esimerkiksi se, että vanhemmat tai isovanhemmat säästävät niin kuin, tai ostavat niin kuin osakkeita lasten nimiin, ja nyt itse asiassa vaikka omista opiskelijoista, niin havaitsen, että on niin kuin sellaisia opiskelijoita paljon, joilla tuntuu olevan iso osakesalkku. Ja en ole nyt tarkemmin kysynyt, että mistä on niin kuin saaneet, mutta varmasti monessa tilanteessa on siitä, että on niin kuin
vanhemmat tai isovanhemmat sen niin kuin alun perin, tai ainakin jonkunlaisen pesämunan, ja tämmöisestä niin kuin kumpuaa sitten semmoinen myöhempi kiinnostus siihen, että sijoitetaan ja hankitaan osakkeita ja suunnitellaan taloutta. Mutta tämä on tietenkin ihan täysin kannatettavaa toimintaa, ja tietenkään sitä niin kuin ei pidä ajatella sillä tavalla, että perheet luo sitä eriarvoisuutta, mä olen samaa mieltä, kun mitä Kirsti sanoi, että koulujen tehtävä on sitä tasoittaa, mutta tokikaan ei niin, että sitten niille, jotka saavat hyvää mallia, niin ikään kuin siinä olisi jotain väärää. Ja sitten siitä itsenäistymisestä, se on oikein hyvä pointti myöskin, että mietin, että sehän myöskin tuo sitä, että jos asut 30-vuotiaaksi vanhempien luona, niin sitten jossain vaiheessa sitä itsenäistetään, niin aina se voi olla niin kuin vähän semmoinen hyppy kylmään veteen, kun joutuu sitten olemaan omillaan. Että tietysti mielessä se voi olla suomalaisille hyväkin, että nuoresta jäässä, mutta tietenkin sitten, että jos on vielä tietynlaista kypsymättömyyttä varmasti monesti niin kuin siinä itsenäistymisvaiheessa, niin se saattaa sitten johtaa vaikka niin kuin holtittomaan velkaantumiseen. Mehän tiedetään, että maksuhäiriöt ovat edelleenkin kasvaneet, joten joskaan ei mitenkään dramaattisesti. Ja sitten tiedetään, että niitä on usein nuorilla, erityisesti nuorilla miehillä, joskin ei sitten taas ihan sillä nuorimmalla ryhmällä, vaan pikemminkin ehkä siinä 25-35 välillä, että 18-25 ei niin kuin samalla tavalla maksuhäiriöt onneksi ole kerääntyneet, mutta paljon on niin kuin heterogeenisuutta, ja paljon sitä heterogeenisuutta varmaan tulee niin kuin kotioloista. Terhi-Anna, tämän paneelin teemana on, että hyvä raha, pahat ajat, niin puhutaan juuri tästä polarisaatiosta, niin puskuroiko se raha? Joo, siis kyllähän se puskuroi, että esimerkiksi meidän keväällä tehdyssä koronatutkimuksessa niin huonovointisimpia ja eniten huolta koronan vaikutuksesta oman mielenterveyteen ja talouteen tunsivat ne nuoret, jotka tulivat mielestään taloudellisesti huonosti toimeen, ja myös ne nuoret, joilla oli myös valmiiksi ongelmia sitten tässä henkisessä hyvinvoinnissa. Et onhan se ihan selvä, että jos nuorilla on kunnon turvaverkot, niin silloinhan tulevaisuus huolettaa vähemmän. Tämä vaikutus oli oikein todella selvä. Ja tosissaan tämä perheen vaikutus, niin tästä ei ole vielä ihan hirveästi tutkimusta, koska tästä tarvittaisiin pitkittäistutkimusta ja hyvin monialaista tutkimusta, että mitä tämä sosioekonominen asema vaikuttaa, että onko tämän sosiaalisen taustan vaikutus kasvanut aikaisempaan verrattuna. Todennäköisesti on. Ja ainahan nämä kriisit, varsinkin tämmöisessä tilanteessa, kun aiemmilla sukupolvilla, näiden nuorten vanhemmilla, että heillä on monilla jo mahdollisuus tukea lapsiansa, jos he kuuluvat koulutettu ihan hyvätuloisiin, niin ainahan tämmöisissä tilanteissa nämä kriisit sitten kasvattaa tätä eriarvoisuutta. Ja tässä on pieni ero oikeastaan siihen 90-luvun kriisiin, jos palataan siihen, että silloin valtaosan vanhemmat oli vielä aika tällaisia, en mä nyt sanoisi köyhiä, mutta yleinen elintaso Suomessa oli matalampi ja tasaisemmin matala. Että 90-luvun lopullahan tuloerot kasvoi, ei ne kauheasti sen jälkeen ole kasvanut, silloin tuloerot kasvoi ja on just paljon niitä vanhempia, jotka pystyy hirveästi säästämään lapsillensa. Ja heillä on myös usein myös semmoinen hyvin vahva arvomaailma, että niitä lapsia pitää tukea joka asiassa. Voisi jopa sanoa, että se on saattanut mennä jo tämmöiseen helikopterin vanhemmuuteenkin osittain, että voidaan vähän suojata ikään kuin liikaakin. Ja sitten meillä on toisaalta osa nuorista aikuisista, jolle ei ole niitä turvaverkkoja, tämä maailma on tullut kovemmaksi, kilpailu on tullut kovemmaksi, niin he ehkä helpommin sitten tippuu kelkasta. Eli siinä mielessä mä sanoisin, että kyllä raha puskuroi. Mutta niin kuin mä sanoin, niin myös tämmöinen tietty arvomaailma, niin kuin Kirsti hyvin viittasi tähän kulttuuripääomaan, että useasti hyvä taloudellinen toimeentulo pitää sisällään myös korkean koulutuksen ja tällaisen yleisen niin kuin hyvinvoinnin, hyvävointisuuden. Kiitos. Mennään taloustaitoihin. Otetaan tämä nuori, irrotetaan se sieltä sosioekonomisesta taustasta, irrotetaan se siitä vanhemmista ja kysytään, mitkä ovat mielestänne ne keskeiset nuorilta vaadittavat taloustaidot, joka jokaisella pitäisi olla. Terhi-Anna. No on kyky ymmärtää, miten tämä talous toimii, miten markkinat toimii ja sitten sen lisäksi
kyky hallita sitä omaa arjen talouttaansa, kyky kontrolloida sitä omaa kulutustansa ja kyky ymmärtää syy- ja seuraussuhteet ansaitun rahan ja kuluttamisen välillä. Panu. Joo, varmasti just paljon näitä, mitä Terhi-Anna sanoi. Ehkä pikkusen eri näkökulmasta mä niin kuin itse sanoisin, että ehkä keskeisintä on tämmöinen myöskin oppiminen tietynlaiseen suunnitteluun ja suunnitelmallisuuteen ja siihen nähden myöskin tämmöinen tulevaisuuden kuvien ja niin kuin erityisesti positiivisten tulevaisuuden kuvien mieltäminen, että taloudessa ja oman talouden hallinnassa on paljon niin kuin kyse sellaisesta kulutuksen jaksottamisesta eri aikaperioiden välillä, esimerkiksi säästämällä, sijoittamalla, tietenkin myöskin lainaa ottamalla, mutta tavallaan niin kuin sen mieltämisellä, että esimerkiksi tänään lainaamalla, niin sillä on kustannuksensa sitten tulevaisuudessa, tuleva kulutus tulee olemaan matalampaa. Ja sitten tietenkin myöskin riskeihin varautuminen, että esimerkiksi juuri siinä itsenäistymisvaiheessa vakuuttaminen on tärkeä, että ymmärretään ottaa se kotivakuutus. Ja ennen tätä kriisiä oli vielä tyypillistä, että opiskelijat matkustelivat, otetaan matkavakuutus ja mitä tahansa vakuutuksia nyt heille onkaan niin kuin tarpeellista. Mutta ehkä näkisin just niin kuin semmoinen suunnitelmallisuus ja varautuminen ja niin kuin tulevaisuusorientaatio niin kuin sellaisia, että ne on niin kuin ne keskeiset ja sitten nämä muut, budjetointi, säästäminen, sijoittaminen, niin vakuuttaminen, ne on sitten tietynlaisia semmoisia työkaluja, millä pystytään sitä omaa taloutta pitämään kurissa, kun ensin on niin kuin se näkemys, että asioihin täytyy varautua. Kirsti. Tosi ehkä ajattelussa tämmöisen niin kuin loogisen ajattelun tavallaan, että näitä on erilaisia niin kuin lähestymistapoja nuorilla, mutta yksi jännä piirre nuorelle ihmiselle on se, että hän ensinnäkin parikymppinen, hän on niin kuin kuolematon, ja sitten semmoinen joku 15-vuotias, niin hän ajattelee, että kaikki yli 30-vuotiaat on muumioita, että hän ei pysty ajattelemaan omaa tulevaisuuttaan niin kuin 30-vuotiaan jälkeen. Ja nyt kun tämä on vielä pitkittynyt, nyt sanotaan, että on hyvin paljon niin kuin ajelehtiviä lähemmäs 30-vuotiaita. Meillä on aika lailla uusia ammattia, että moni haluaa, me katsottiin, mitkä oli enemmän suosituimmat ammatit, oli lääkäri, opettaja ja psykologi yleensä, tämän tyyppisiä. Ja nykyään on tubettaja, idoli ja sellaiset mun kaverit, jotka oli aikanaan missejä tai jotain tällaisia, niin he on kaikki jo eläkkeellä. Eli esimerkiksi tällainen asia kuin eläkkeen kartuttaminen, vakuutukset. Mä oon aina ollut tämmöinen niin kuin ylivakuuttaja, mutta tyttärillä on ne samat terveysvakuutukset onneksi, mitkä ne luotettiin vauvana. He on aina ihmetellyt, että miksi tällaista pitää olla. Tämän tyyppistä niin kuin pitkäjänteistä loogista ajattelua. Ja sitten kun me otetaan huomioon, että se tapahtuu tässä aivojen etuotsalohkossa, nämä toiminnot ja nämä etuotsalohkon toiminnot kehittyy niin kuin ne saattaa olla 28-vuotiaallakin vielä pikkusen niin kuin vaiheessa. Niin semmoinen, että sen takia on entistä tärkeämpää opettaa näitä tällaisia loogisen ajattelun ennakoidin pitkäjänteisyyden. Ja yksi, mikä on mielenkiintoista ihmisen ajattelua, nykyään puhutaan manifestoinnista, se on joku muotisana. Mutta mä oon seurannut ihmisiä, jotka on mun ikäisiä, joiden kanssa mä olin lukiossa, meillä oli luokkakokous justiinsa. Niin niistä ihmisistä näki jo niin kuin 18-20-vuotiaana, että minkälainen niin kuin heidän tapa, kuin tavoitteellista ja strategista se heidän toiminta oli. Ja nyt on jännä nähdä, että tavoitteellisesti ja strategisesti, jotka lähtee sitä elämänsä rakentamaan, vaikkakin pitää hyväksyä, että mitä vaan voi tapahtua. Voi tulla korona, voi tulla lama, voi tulla mikä tahansa kriisi. Mutta semmoinen, kun ajattelee oikein pitkällä tähtäimellä, kaikki sijoittaminen, eläkkeet, vakuutukset, niin nehän niin kun saattaa heittelehtiä lyhyellä aikajänteellä, mutta pitkällä aikajänteellä näyttäytyä toisin. Et ehkä tämmöinen niin kun perspektiivin ottaminen on se, mitä nuorelle ei tule luonnostaan. Se ei ole hänen luontaista. Ja sitä ei voi myös saarnaamalla saada, vaan jollain tavoin niin kun kokemuksellisesti. Yrityskylä 12-vuotiaille, ihan loistava innovaatio. Mun mies vie kutosluokkalaisia sinne monena vuonna.
Ja siellä ne, että nyt me ymmärretään, minkälaista on aikuisen elämä. Että siellä pitää niin kuin tehdä töitä ja nyt mä ymmärrän, miksi mun isä ja äiti on välillä vähän hermostuneita. Eli tällä tavalla niin kuin, me halutaan toisaalta antaa heille huoleton lapsuus, mutta ei se nyt voi 40-vuotiaaksi asti kestää. Niin tämmöinen perspektiivin miettiminen. Arto. Okei, ja sitten tässä Panulla oli aika kattavasti tässä nyt on tätä jo käsitelty. Mä nyt ehkä tuon tähän tämmöisen niin kuin luokittelunäkökulman, eli periaatteessa pitäisi olla niin kuin tietty määrä tämmöistä perustietoa, vaikkapa nyt terminologia, pitää tuntea tietyt termit, ymmärtää mistä on kysymys. Ja sitten toinen on konteksti, pitää ymmärtää, niin kuin, että mihin kontekstiin tämä nyt niin kuin liittyy. Että se on ihan eri asia, että käsittelenkö mä nyt oman lompakon sisältöä vai onko kysymys meidän perheen taloudesta, vaikka kansantaloudesta tai siis tällä lailla. Ja sitten kolmantena on tämmöiset prosessit, eli pitää ymmärtää taas sitten, että jos nyt on joku tämmöinen niin kuin vaikkapa nyt maksutapahtuma, niin minkälainen prosessi siihen liittyy. Että siinä on aika monta vaihetta, että sä saat jonkun tämmöisen niin kuin tehtyä. Ymmärtää niin kuin ne prosessia ja niiden niin kuin kulut ihan siinä omassakin taloudessa. Ja ehkä sitten vielä viimeisenä tämmöiset niin kuin työkalujen hallinta. Että jos sulla on siinä omassa puhelimessa joku maksusovellus niin kuin ihan konkreettisesti, että miten se toimii. Ja mun mielestä näistä se koostuu, eli tieto, konteksti, prosessit ja sitten työkalujen hallinta. Kiitos Arto. Panu, sulla oli kommentti Kirstille varmaan. Joo, Kirstille kommentti. Mielellään semmoisen kommentin, että paljonhan puhutaan siitä, että työt muuttuu ja ammatit muuttuu ja näin, mutta sitten toisaalta on ehkä hyvä nähdä että myöskin sitä, että mikä pysyy samana. Itse asiassa tämä nyt ei perustu mun tutkimukseen, mutta sitä mainittua kurssia varten kävin läpi sitten tutkimus tästä aiheesta koulutuksen tuotoista ja koulutuksen tuotoista Suomessa. Et Suomessakin muun muassa VATT, Valtiontalouden tutkimuslaitos, tekee tästä tosi hyvää tutkimusta ja Jyväskylän yliopisto. Niin siinä oli musta niinku hämmästyttävää se, että ne alat, mitä koulutuksen tuotot arvioidaan niin kuin olevan suurimpia on niin kuin lääketiede, oikeustiede, kauppatiede ja tekniset tieteet. Et vaikka niin kuin ammatit ehkä muuttuu, niin kuitenkin tietyllä tavalla niin kuin semmoinen käsitys siitä, että mitkä alat ovat niitä, että millä koulutuksen tuotot on suurimmat, niin pysyy kuitenkin samana verrattuna vaikka siihen, kun 30 vuotta sitten niin kuin itse teki sitä koulutuspaikan valintaa. Ja tietenkin niin kuin koulutuksessa ja ammateissa on kyse paljon muutenkin kuin siitä tuotoista, mutta silti mä ehkä ajattelisin, että jotenkin, että se on kuitenkin tietysti mielessä vähän niin kuin lohdullistakin, että me pystytään jollain tavalla niin kuin ennakoimaan, että se koulutusala, mikä niin kuin valitaan ja mille mennään, niin se ei ole sitten niin kuin lottoarvonta, että sieltä saattaa tulla ne tuotot ihan mitä tahansa, vaan edelleenkin, ja mä uskon, että nykypäivän nuorille on hyvin paljon niin kuin myöskin nämä samat alat on niitä suosittuja ja halutuimpia ja se, mihin on niin kuin kovin kilpailu. Että tavallaan hyvä muistaa niin kuin se, että vaikka paljon asiat muuttuvat, niin paljon myöskin pysyy samana. Ja se tietenkin luo sitä ennakoitavuutta. Et sama ehkä nämä osakemarkkinat, että kuitenkin tähän mennessä on nähty, että vaikka niin kuin osakemarkkinat heiluu, niin pitkällä aikavälillä se trendi on kuitenkin ylöspäin. Että jos ei olisi minkäänlaista ennakoitavuutta tai säännönmukaisuutta, niin oikeastaan tämä niin kuin oman talouden hallintakin olisi melko turhaa, koska sitten ei pystyisi ehkä varautumaan muuta kuin jotenkin silleen, että laittamalla sukan varteen tai näin. Terhi-Anna, sitten Kirsti. Joo, tuohon liittyen, niin se on ollut ihan positiivista, että nyt on tutkimuksessa taas nuorten keskuudessa koulutuksen arvo noussut. Että se oli jossain vaiheessa sellainen vaihe, että mä pelkäsin, että tämä sosiaalinen media julkiksi, niin ensin toi myös vähän sellaistakin yleistä ilmapiiriä nuorten keskuuteen, että ei ehkä kouluttaminen nyt niin kannatakaan, kun sä voit sometähtenä ja tubettajana saada mahdollisesti hirveitä rahoja. Että siinä oli tämmöinen vaihe. Että nyt mun mielestä osittain ehkä tämän koronakriisinkin myötä, niin on ehkä tämmöisen ikään kuin oikeiden ammattien arvostus taas noussut. Mutta se oli vähän semmoista vaihetta, joka sai hieman huolestuneeksi. Kirsti. Ja kyllä ne lääkärit, psykologia, opettaja on todennäköisesti semmoisia ammattia, jotka ei tule katoamaan. Ne on edelleen siellä top-listoilla.
Ja usein näistä niin kuin huippulukioista, niin just nämä Panu mainitsemat alat on ne, mihin kaikki sitten haluaa mennä, osittain vähän niin kuin jopa stereotyyppisestikin, mutta sen ymmärtäminen, että koulutus kannattaa, ja että nämä, mutta meidän instituutiot silti, meidän pitää silti uusintaa sitä tapoja, millä opitaan ja opetetaan, niin että ne vastaa, että mekin niin kuin updateataan taloustieteen opetusta, pelillistetään, ja siitäkin voi olla vähän väärinkäsityksiä, mitä se tarkoittaa. Moni ei ehkä, me voidaan siitä puhua vielä joskus toisten, mutta kyllä ne perusammatit siellä on, mutta se oli jännä, että joskus 2000-luvun taitteessa alkoi tulla näihin vastauksiin näitä uusia kategorioita, ja se on mielenkiintoista, ja niitähän mä muistan, kun mun kaverit, kun mä menin opiskelemaan psykologiaa, niin ne rupesi ATK-operaattoreiksi silloin. Ja ne naureskeli meille, kun me saatiin niin huonoa liksaa ja oltiin niin köyhiä silloin. Ja sitten siinä vaiheessa, kun mä valmistuin suunnilleen, niin, tai vähän sen jälkeen, niin ATK-operaattorin ammatti ei enää ollut. Et siinä mielessä niin kun, siinäkin on se pitkäjänteisyys, että haluat sä heti hyvin tuloihin vai haluat sä... Tämähän on tämä kuuluisa karkkikoe, että ne lapset, jotka saa valita, että ottaako ne heti yhden karkin vai viipeellä pystyy odottaa 3 karkkia, niin sehän ennusti myös heidän elämäänsä muutenkin. Tämä on minusta aika hauska ajatus siitä, että se nuorten keskeinen talousosaamisen vaatimus on se, että osaa valita sen hyväpalkkaisen oppiaineen sieltä opiskelumahdollisuuksien joukosta. Me ollaan Suomen Pankin rahamuseossa keskustelemassa, ja Suomen Pankki on valmistellut kansallista taloudellisen lukutaidon strategiaa. Anu Raijas on sitä valmistellut, ja mä olisin halunnut kysyä teiltä nyt, kun olemme täällä, että miten te näette nuorten näkökulmasta, vastaako tämä ehdotus, mikä nyt on, heidän tarpeitaan? Puuttuuko sieltä jotain? Mitä lisätietoa, mitä lisäosaamista näkisitte, että nuorille pitäisi talousosaamisen osalta tällä hetkellä tarjota? Ja aloitetaanko Terhi-Annalta? Joo, siis mun mielestä tämä on todella tärkeää, tämä talousosaamisen strategia. Mun mielestä on erittäin hyvin tehty kiitos vaan Anu Raijakselle ja tiimille siellä, että mitä tulee nuoriin, niin siinä on se, että tässä siinä korostuu hyvin paljon tämä neuvonta ja opettaminen ja valistaminen, mutta ehkä siis, jos ajatellaan nuoria, niin totta kai se sitten kaipaa sitä konkretiaa, ehdottomasti sitä konkretiaa, mutta että millä tavoin ja missä, että se on enemmänkin sitten ehkä sitä strategian jalkauttamista. Ja sitten yksi ehkä, mitä mä kaipaisin enemmän vielä siihen lisäksi, niin olisi tämä perheiden rooli. Et hyvin paljonhan me nyt lähdetään institutionaalisesti aina Suomessa tyypillisesti liikkeelle, koulut ja muut julkiset instituutiot, mutta faktahan on se, että lapsi oppii kuluttajaksi kotona. Hän oppii vanhemmiltansa, perheen jäseniltänsä. Heidän vaikutuksensa on suurempi kuin kaverien, jos nyt ajatellaan ihan sitä, että miten nämä arvot ja tällaiset kaikki muodostuu. Miten he vanhempien esimerkki vielä paljon enemmän kuin mitä ne saarnaa. Eli ehkä tavallaan se pitäisi niin kuin lähteä hyvinkin niin kuin perheen sisältä. Mä ehkä painottaisin sitä perhettä vielä lisää, kun tätä kehitellään. Kiitos. Panu. Joo, Tämä strategiatyöhän on niin kuin hirveän tärkeää, ja se on tosi hienoa, että sitä on nyt Suomen Pankin taholta ja tosiaan Anu Raijaksen johdolla niin kuin valmisteltu. En nyt osaa ihan yksityiskohtaisesti sitä kommentoida, kun en ole sitä nyt juuri kerrannut, mutta muistelisin, että siinä on ainakin sellainen asia, että siinähän korostuu ikään kuin nämä eri elämänvaiheet ja tavallaan niin kuin se, että kuinka tämä talous osaaminen on niin kuin tietyllä tavalla semmoinen polku, josta ei niin kuin ikään kuin pääse pois, vaan se on koko elämän niin kuin siinä, tai niin sen koko itsenäisen elämän niin kuin siinä mukana. Ja musta se hirveän hyvin tavallaan niin kuin kuvastaa ja sopii tämmöiseen, että nykyäänhän on paljon muodissa ja tapana puhua jatkuvasta oppimisesta, ja ihan syystäkin näin, että Et tavallaan se on niinku semmoinen jatkuvan oppimisen asia, ja tavallaan se on myöskin tämä institutionaalinen muutos, mitä tapahtuu, että niinku me ollaan puhuttu siitä, että
että kuinka tämä digitaalisuus ja maksamisen muutokset ja kaikki nämä on niin kuin tämän taloudellisen ympäristön muuttanut, niin en näkisi mitenkään mahdottomana, että seuraavan 30 vuoden aikana tulee tapahtua joku yhtä iso muutos tai ehkä vieläkin isompi muutos, vaikka en osaa sanoa nyt tässä ja tänään, mikä se on. Mutta et joka tapauksessa luultavaa on, että paljon muuttuu. Yksi on varmaan se, että niin kuin Kirstikin tässä aikaisemmin toi esille, että nyt ollaan ollut tämmöisessä hyvin poikkeuksellisessa nollakorkojen ajassa. Ja nyt paljon puhutaan sitten siitä, että voi hyvin paljon lyhyemmällä aikavälillä, kun me kuvitellaan, niin voi kuitenkin se inflaatio taas uudelleen ryöpsähtää ja korot voi ollakin sitten jotain muuta, mutta ei tiedetä, että tässä on niin kuin iso epävarmuus. Mutta se haaste on tavallaan niin kuin se, että ihmisten pitäisi olla niin kuin jotenkin joustavia ja tavallaan kyetä niin kuin oppimaan ne asiat uudelleen. Kyetä erityisesti soveltamaan ehkä jotain semmoisia, että mä uskon, että tässä talousosaamisessa on niin kuin semmoinen kova ydin, joka ikään kuin pysyy samana ja sitten sitä ympäröi niin kuin tämmöinen tavallaan niin kuin niiden oppien soveltaminen, joka sitten taas on niin kuin hyvin kontekstisidonnaista ja tavallaan niin kuin sen näkeminen, että mikä sitten on oikea tapa toimia missäkin tilanteessa ja mitkä opit saattaa olla sitten ehkä vähän vanhentuneita, niin siinä niin kuin tällä jatkuvalla oppimisella on iso rooli. Kirsti. Ja mä ajattelin, että Artolle, mulla olisi yksi asia, mistä mä haluaisin puhua, mikä viittaa vähän aikaisempaan puheenvuoroon. No, Arto, Arto on parempi Arto kommentoimaan. Mun on vaan tähän se, että se on kaikki suunnitelma näyttää hyvältä paperilla. Mä en sitä substanssia niin hyvin tunne, mutta sitten se on aina ratkaiseva, että millä tavalla se tehdään. Ja että miten nuoret kokee sen omakseen ja miten heidän toimijuuttaan lisätään. Tätä on just tämä tavallaan tämmöinen taloudellinen itsetunto tai taloudellinen pystyvyys ja sen tyyppisissä. Mutta Arto, tähän osaisi tämän ohjelmaan sanoa paremmin. No en mäkään oikeastaan tuohon ohjelmaan varsinaisesti. Mulla jotenkin fokus on siellä, niin kuin siellä peruskoulussa sen opetussuunnitelmissa. Joo. Ja tämä menee pikkusen niin kuin ohi siitä. Mutta mitä siellä opetussuunnitelmissa? No, mitä haluaisit nähdä siellä erityisesti? Niin, tähän mä oikeastaan sen haluaisin sanoa, että kun PISA arvioi sitä osaamista, se arvioi sitä sieltä sen oman viitekehyksen näkökulmasta. Ja se on aika semmoinen niin kuin soveltava ja käytännön niin kuin taitoja painottava se PISAn viitekehyksen ja sen arvioinnin toteutus. Niin mehän ei oikeastaan tiedetä, miten sitten se opetussuunnitelman mukaista, millaista se opetussuunnitelman niin kuin hallinta kansallisesti on. Sitä ei ole arvioitu. Elikkä meillä Karvi tekee näitä kansallisia arviointeja matematiikassa, äidinkielessä, luonnontieteissä, mutta talousosaamista sellaista ei ole. Eli se olisi mun mielestä semmoinen lähitulevaisuuden, niin kuin pitäisi laittaa niin kuin tavoitteeksi, että jossain vaiheessa arvioidaan sitä myöskin kansallisesti. Mä joudun valitettavasti Kirsti nyt kysymään Jaakolta. Meillä on 2 minuuttia aikaa. Aha. Onko tullut kysymyksiä yleisöltä? Tässä oli mahdollisuus netin kautta tehdä kysymyksiä. Kyllä on tullut kysymyksiä 2 kappaletta. Käydään ne nopeasti läpi. Ensimmäinen kysymys. Mitä jos kiertotalous ja nettiraha hävittävät valuutan merkityksen? Ja toinen kysymys. Onko vinkkejä, miten voin opettaa nuorille kuluttamista? Hyviä kysymyksiä. Ensimmäinen kuulostaa mun korvi ainakin aika vaikealta. Annetaan se Panulle. Niin, mä ehkä sanoisin, että siis tietyllä tavalla niin kuin digitaaliset valuutathan ovat nimenomaan valuuttaa. Että jos se kysymys on, että häviääkö valuuttojen merkitys, niin sitä mä en oikein näe. Ja en myöskään oikein usko siihen, että tämmöisiä kansallisia tai ylikansallisia, mutta kuitenkin hallitusten välillä koordinoituja valuuttoja tulisi nyt niin kuin kovin helposti koordinoi tai siis korvaamaan jotkut muun tyyppiset valuutat. Että en näe tätä rahajärjestelmän uhkaa olemassa. Mitäs Kirsti, kun olet opettamisen tutkija ollut, niin miten niitä kannattaa opettaa? No, mä ehkä sanoisin semmoisen, tässä oli kulutustottumuksista ja miten ne opitaan miten ihminen oppii niitä, tämä mallioppiminen, niin ihan nopeasti vaan, että kaikki ihmiset ei halua isopalkkaisiin töihin. Että hirveän moni haluaa arvostaa enemmän niin kuin elämänlaatua. Esimerkiksi opettajan työ, vaikka se onkin raskasta, niin että yksi tapa niin kuin opettaa kuluttamista, mä oon oppinut
mun kotoa sen, että on halvat huvit. Että mitä vaan käy, niin jos rakastaa kirjojen lukemista ja mietiskelyä ja kirjoittamista, niin sitä voi aina harrastaa. Mutta tämä on ehkä semmoinen, että tässä on muitakin arvoja ihmisten ammatinvalinnoilla kuin se, että kuinka paljon he tulee tienaamaan. Mutta siitä huolimatta mut myös opetettiin, että köyhällä ei ole varaa ostaa kuin parasta. Eli pitää myös miettiä niitä kulutusvalintoja. Siitä hyvä Terhi-Anna kulutustutkijana. Voit vetää yhteen keskustelua, meillä alkaa aika olemaan lopussa. Niin. Joo, siis kuluttamisen oppii mallioppimisella. Niin oikeastaan äsken jo viittasin siihen, että kuluttamisen oppii kotona, jos niin kuin Kirsikin tälleen hyvin valaisevasti meille kertoo. Ja siihen totta kai vaikuttaa tämmöiset yleiset arvot, asenteet, tämmöiset asiat. Mutta niin kuin mä sanoin, että älkää opettako mitään, mitä te ette itse ole valmis tekemään. Kiitos Terhi-Anna. Kiitos panelistit. Jaakko, ole hyvä. Suurkiitos panelisteille DigiConsumerista. Tämä oli äärettömän mielenkiintoinen keskustelu. Tämä jatkuisi vielä pitkään, todella pitkään. Onneksi huomenna aamuna pystytään jatkamaan seuraavana DigiConsumerissa paneelilta täältä Suomen Pankin rahamuseosta. Nyt pidämme vartin tauon. Jatkamme tämän jälkeen. Tulee vanhempi neuvonantaja Maritta Paloviita. Pitää luennon aiheesta taloustutkijalle luulo ei ole tiedon väärti. Ja hän esittelee Suomen Pankin kyselytutkimusta, jossa kartoitettiin kansalaisten talousnäkemyksiä. Tämä äskeinen paneelikeskustelu, kuten myös Maritta Paloviitan luento, tämä video tallennetaan ja se on nähtävillä Suomen Pankin YouTube-kanavalla sekä myöskin Suomen Pankin rahamuseon verkkosivuilla. Eli huomisesta alkaen voit se katsoa, koska se niihin ilmestyy. Mutta nyt pidämme lyhyen roudaustauon. Vartin päästä tavataan linjoilla.
Arvoisa yleisö, tervetuloa takaisin Suomen Pankin Rahamuseon tieteiden yöhön, joka näin korona-aikana pidetään poikkeuksellisesti webinaarina. Minä olen Jaakko Koskentola, Suomen Pankin Rahamuseon intendentti. Meidän illan toisen ohjelman numerona on vanhempi neuvonantaja Suomen Pankista Maritta Paloviita pitää esitelmän taloustutkijalle Luulo ei ole tiedon väärti. Luulo on subjektiivin arvelu tai olettamus ja tieto hyvin perusteltu tosi uskomus tai käsitys. Keskuspankit tarvitsevat tietoa taloudesta, kun ne valmistelevat ja toteuttavat rahapolitiikkaa. Tällä luennolla Maritta esittelee Suomen Pankin kyselytutkimuksen, jossa kartoitettiin kansalaisten talousnäkemyksiä. Teillä, hyvä yleisö, on myös mahdollisuus osallistua tähän webinaariin esittämällä kysymyksiä Mediaserver linkissä olevan chat-ikkunan kautta. Nämä kysymykset sitten luetaan Maritalle ääneen tässä tilaisuuden loppupuolella. Tämä tulee kestämään noin tunnin verran. Ja nyt Maritta, ole hyvä. Hei kaikki. Tervetuloa minunkin puolesta tänne Suomen Pankin Rahamuseoon. Nimeni on siis Maritta Paloviita ja olen vanhempi neuvonantaja Suomen Pankin tutkimusyksiköstä. Tänä vuonna Suomessa vietetään tutkitun tiedon teemavuotta. Tutkittu tieto innostaa ajattelemaan uudella tavalla. Se myös auttaa jäsentämään ongelmia ja löytämään ratkaisuja. Esittelen teille tänään Suomen Pankin uuden tutkimuksen rahapolitiikan viestinnästä. Tämä tutkimus perustuu Suomen Pankin kyselytutkimukseen, jossa kartoitettiin suomalaisten kuluttajien talousodotuksia ja tulevaisuuden näkymiä koronakriisin aikana. Tämä tutkimus pyrkii osaltaan lisäämään ymmärrystä rahapolitiikasta ja erityisesti rahapolitiikan viestinnästä. Keskuspankit tarvitsevat tutkittua tietoa, sillä taloustutkijalle luulo ei ole tiedon väärti. Aluksi muutama sana eurojärjestelmästä ja Euroopan keskuspankista. Suomi on osa eurojärjestelmää. Eurojärjestelmään kuuluu Euroopan keskuspankki ja 19 maan kansalliset keskuspankit. Näissä maissa käytetään euroja maksamiseen. Euro on maailman toiseksi käytetyin valuutta. Euroalueella asuu noin 340 miljoonaa ihmistä. Euroopan keskuspankin neuvosto on EKP:n ylin päätöksentekoelin. Neuvostoon kuuluvat Euroopan keskuspankin johtokunnan 6 jäsentä ja 19 maan kansallisten keskuspankkien pääjohtajat. Suomen Pankin pääjohtaja Olli Rehn on yksi neuvoston jäsenistä. Neuvosto päättää euroalueen rahapolitiikasta. Se järjestää rahapolitiikkakokouksia 6 viikon välein. Euroalueen rahapolitiikan päämäärä on kansalaisten hyvinvointi. Maastrichtin sopimuksen mukaan EKP:n ensisijaisena tavoitteena on pitää yllä hintatason vakautta. EKP voi tukea myös Euroopan unionin yleistä talouspolitiikkaa, mikäli tämä ei ole ristiriidassa hintatason vakauden tavoitteen kanssa. EKP-neuvosto on konkretisoinut hintavakaustavoitteen seuraavasti. Hintavakaus tarkoittaa kuluttajahintojen vuotuista nousuvauhtia, joka on alle 2%, mutta lähellä sitä keskipitkällä aikavälillä. Määrällinen hintavakaustavoite ankkuroi inflaatio-odotuksia ja lisää rahapolitiikan näkyvyyttä. Tavoitteena on pitää rahan arvo kutakuinkin muuttumattomana ja ostovoima vahvana. Pyrkimyksenä on kuluttajahintojen maltillinen nousu ja vakaa rahoitusjärjestelmä, joka takaa talouden tasapainoisen kehityksen. Talouskehityksen systemaattinen seuranta ja ennustaminen sekä taloudellinen tutkimus ovat olennainen osa EKP:n toimintaa. EKP tarvitsee tutkittua tietoa esimerkiksi siitä, miten rahapolitiikkapäätökset välittyvät euroalueen talouteen. Tutkittu tieto antaa siis vankan pohjan EKP:n toiminnalle ja päätöksenteolle. Suomen Pankki on Suomen keskuspankki. Osana eurojärjestelmää Suomen Pankki osallistuu euroalueen rahapolitiikan valmisteluun, päätöksentekoon ja toimeenpanoon.
Suomen Pankin pääjohtaja Olli Rehn on EKP:n neuvoston jäsen, kuten jo mainitsin. Sen lisäksi pankilla on vahva edustus eurojärjestelmän eri komiteoissa ja työryhmissä, jotka ovat osa rahapolitiikan laajaa valmistelukoneistoa. Suomen osuus euroalueesta on alle 2%, mutta EKP:n neuvostossa vaikutusvaltaa ei kuitenkaan jaeta maan koon mukaan. Suomen Pankin vaikuttavuus eurojärjestelmässä perustuu asiantuntemukseen ja tutkimustoimintaan. Tutkimuksen tavoitteena on tuottaa korkeatasoista analyysiä ja uutta tutkittua tietoa päätöksenteon tueksi. Ei siis mutua, vaan faktaa. Suomen Pankissa on kaksi kansainvälistä tutkimusyksikköä. Teemme paljon yhteistyötä akateemisen tutkijayhteisön kanssa ja osallistumme aktiivisesti eurooppalaisiin tutkimusverkostoihin sekä keskuspankkien väliseen tutkimusyhteistyöhön. Tuotamme uutta tietoa ja esitämme sitä tieteellisissä konferensseissa ja eurojärjestelmän tilaisuuksissa. Suomen Pankki ottaa kantaa talousasioihin riippumattomasti. Seuraavaksi muutama sana viestinnän roolista rahapolitiikassa. Viestintä on yksi keskeinen rahapolitiikan väline. EKP kertoo säännöllisesti rahapolitiikkapäätöksistään ja rahapolitiikan tulevaisuuden suunnasta monella eri tavalla. EKP:n pääjohtaja Christine Lagarde pitää rahapolitiikkakokousten jälkeen aina lehdistötilaisuuden. Nämä tilaisuudet ovat tärkein ja virallisin EKP:n viestinnän muoto. Lisäksi EKP julkaisee tiedotteita ja rahapolitiikan päättäjät pitävät puheita ja antavat haastatteluja. EKP on ollut viime vuosina varsin aktiivinen sosiaalisessa mediassa, esimerkiksi Twitterissä, Instagramissa ja YouTubessa. EKP:n viestintä on ollut varsin onnistunutta, sillä rahoitusmarkkinatoimijat ja muut asiantuntijat seuraavat EKP:n viestintää hyvin intensiivisesti. EKP on pyrkinyt kehittämään viestintäänsä viime vuosina, sillä se haluaa tavoittaa myös muita kohderyhmiä kuin asiantuntijat ja rahoitusmarkkinatoimijat. Se haluaa, että myös muut kohderyhmät, kuten esimerkiksi nuoriso, ymmärtävät nykyistä paremmin rahapolitiikkaa ja keskuspankin toimintaa. Viestinnän painopiste on siis muuttumassa aikaisempaa enemmän suuren yleisön suuntaan. Rahoitusmarkkina-asiantuntijat ymmärtävät varsin hyvin EKP:n viestintää, mutta se ei riitä. On myös tärkeää lisätä suuren yleisön ymmärrystä Euroopan keskuspankista ja rahapolitiikasta. EKP:n pääjohtaja Christine Lagarde onkin todennut, että EKP:n on kuunneltava ihmisiä ja ymmärrettävä heidän kantansa. Yhteinen raha palvelee yhteistä etua. Tässä yhteydessä on hyvä todeta, että EKP käynnisti rahapolitiikan strategiansa uudelleen arvioinnin vuosi sitten. Alun perin EKP:n strategia otettiin käyttöön vuonna 1998 ja sitä täsmennettiin vuonna 2003. Euroalueen talouden ja maailmantalouden rakenteessa on tapahtunut viime vuosina merkittäviä muutoksia. Esimerkiksi talouden tuottavuuskasvu on hidastunut ja väestö on ikääntynyt. Lisäksi inflaatio ja korkotaso ovat historiallisen matalalla. Myös ilmastonmuutos, globalisaatio ja nopea digitalisoituminen ovat muuttaneet rahapolitiikan toimintaympäristöä merkittävästi. Eurojärjestelmässä tehdään parhaillaan strategiatyöhön liittyen paljon intensiivistä yhteistyötä, johon myös Suomen Pankki osallistuu aktiivisesti. Monien tutkimusprojektien tavoitteena on tuottaa uutta tutkittua tietoa strategian uudelleenarvioinnin tueksi. On mielenkiintoista huomata tästä kaaviosta, että EKP:n rahapolitiikan strategian uudelleenarvioinnissa kiinnitetään erityisesti huomiota EKP:n rahapolitiikan viestintäkäytäntöjen uudistamiseen.
Seuraavaksi kerron teille tutkimuksesta, joka tehtiin viime vuonna Suomen Pankin tutkimusyksikössä. Pankki julkaisi tästä tutkimuksesta viime vuoden lopulla tutkimusraportin, jonka nimi on Effective Policy Communication, Targets versus Instruments. Tämä raportti löytyy Suomen Pankin nettisivuilta. Tämä tutkimus perustuu Suomen Pankin kyselytutkimukseen, jonka Tilastokeskus toteutti Suomen Pankin toimeksiannosta. Tämän tutkimuksen toteutti 4 hengen tutkimusryhmä, johon kuuluu minun lisäksi Francesco da Cunto Boston Collegeista, Daniel Hoang Karlsruhe Institute of Technologysta Saksasta sekä Michael Weber Chicagon yliopistosta. Näillä ulkomaisilla tutkijoilla on runsaasti aikaisempaa kokemusta kyselytutkimuksista esimerkiksi Yhdysvalloissa ja Saksassa. Tämä tutkimus on osa Suomen Pankin laajaa monivuotista kansainvälistä tutkimushanketta, jossa perehdytään rahapolitiikkaan, inflaatio-odotuksiin ja kuluttajien käyttäytymisiin. Rahapolitiikan viestintää on tutkittu paljon keskuspankeissa ja akateemisessa tiedeyhteisössä. Tässä tutkimuksessa on uusi näkökulma rahapolitiikan tutkimukseen. Käyttämällä ainutlaatuista suomalaista aineistoa voimme selvittää, kuinka kuluttajien kognitiiviset kyvyt vaikuttavat rahapolitiikan viestinnän tehokkuuteen. Olemme siis erityisen kiinnostuneita kuluttajien kognitiivisista kyvyistä, joilla tarkoitetaan kykyä hoksata asioita. Kognitiiviset kyvyt eivät viittaa älykkyyteen tai kirjaviisauteen, vaan kyse on pikemminkin eräänlaisesta henkisestä kyvykkyydestä. Meillä Suomessa on ainutlaatuinen mahdollisuus analysoida kuluttajien kognitiivisia kykyjä, sillä voimme käyttää puolustusvoimien niin sanottujen palikkatestien tuloksia empiirisissä analyysissämme. Myös monet muut tutkijat ovat aikaisemmin analysoineet puolustusvoimien peruskokeen tuloksia. Kaikki varusmiehet osallistuvat peruskokeeseen, joka testaa heidän sanallisia, ei-sanallisia ja numerisia taitoja. Tässä testissä on 120 kysymystä ja varusmiesten kykyjä arvioidaan asteikolla 1-9. Taloustieteessä on perinteisesti oletettu, että kaikki yksilöt ovat samanlaisia ja kaikilla on yhtä hyvät hoksottimet. Näitä oletuksia on kyseenalaistettu usein viime vuosina. Talouden pitäjät eivät ehkä sittenkään ole yhtenäinen joukko, ja erot yksilöiden hoksottimissa voivat olla varsin suuria. Esimerkiksi Woodford totesi pari vuotta sitten, että talouden pitäjien kognitiiviset kyvyt oletetaan epärealistisen hyviksi. Tutkimusryhmämme on tehnyt yhteistyötä jo useamman vuoden ajan. Meidän aikaisemmat tutkimuksemme osoittavat, että kuluttajien kognitiiviset kyvyt parantavat ennustetarkkuutta. Tässä kuviossa mitataan vaaka-akselilla kuluttajien kognitiivisia kykyjä asteikolla 1-9. Luku 1 viittaa huonoimpiin hoksottimiin ja luku 1 kaikkein parhaimpiin hoksottimiin. Pystyakselilla mitataan kuluttajien keskimääräistä ennustevirhettä, kun he ennustavat inflaatiota Tilastokeskuksen kuluttajabarometrissa. Kuviosta nähdään, että ennustevirheet pienenevät systemaattisesti vasemmalta oikealle. Tämä merkitsee sitä, että kuluttajat, joilla on hyvät kognitiiviset taidot, ennustavat inflaatiota paremmin kuin ne kuluttajat, joilla on heikot kognitiiviset taidot. Aiemmat tutkimuksemme osoittavat myös, että ne kuluttajat, joilla on hyvät kognitiiviset taidot, sopeuttavat kulutus- ja säästämissuunnitelmiaan inflaatio-odotustensa muutoksiin. Tutkimuksemme tavoitteena oli tuottaa uutta tutkittua tietoa rahapolitiikan viestinnästä. Lähtökohtana on keskuspankkien haaste saavuttaa tavallisten ihmisten mielenkiinto.
Tyypillistä kuluttajaa taitavat kiinnostaa kissavideot ja muut hauskat jutut YouTubessa enemmän kuin keskuspankin viestintä rahapolitiikasta. Toisaalta keskuspankit ovat tiedostaneet, että rahoitusmarkkinatoimijat ja asiantuntijat ymmärtävät nykyistä viestintää, mutta rahapolitiikasta pitää kertoa myös suurelle yleisölle ymmärrettävästi. Helsingin Sanomat totesi pari vuotta sitten, että Euroopan keskuspankin pitää kuunnella, opetella puhumaan myös kuluttajille. Munkkilatina ei enää riitä. Haluamme tässä tutkimuksessa selvittää, kannattaako keskuspankin kertoa suurelle yleisölle rahapolitiikan tavoitteesta, kuten esimerkiksi hintavakaudesta, vai olisiko parempi sittenkin kertoa rahapolitiikan välineistä, kuten esimerkiksi arvopaperien osto-ohjelmista. Kumpi viesti saavuttaa paremmin tavalliset kansalaiset? Meitä kiinnostaa myös kuluttajien kognitiivisten kykyjen ja viestinnän välinen yhteys. Vaikuttaako kuluttajien kognitiiviset kyvyt rahapolitiikan viestinnän tehokkuuteen? Jos ne vaikuttavat, niin miten ne vaikuttavat? Tilastokeskus toteutti viime vuonna kyselytutkimuksen suomalaisille kuluttajille Suomen Pankin toimeksiannosta. Tilastokeskuksella on paljon kokemusta kyselytutkimuksista ja se on tiedonkeruun johtava asiantuntija Suomessa. Teimme Tilastokeskuksen asiantuntijoiden kanssa tiivistä yhteistyötä viime vuonna, kun suunnittelimme esimerkiksi otoksen poimintaa. Tilastokeskus osallistui myös kyselyn suunnitteluun ja testaukseen. Tilastokeskus poimi kyselyä varten edustavan otoksen Suomessa asuvista miehistä, joiden äidinkieli on suomi tai ruotsi. Otantamenetelmänä oli koulutukseen ja ikäryhmään perustuva ositettu satunnaisotanta. Otokseen kuuluville henkilöille lähetettiin kutsukirje, jossa heitä pyydettiin osallistumaan kyselyyn verkossa. Kyselyssä haluttiin tietoa vastaajien taloudellisesta tilanteesta ja heidän koronahuolistaan. Lisäksi mukana oli kysymyksiä muun muassa inflaatiosta ja työttömyydestä nyt ja tulevaisuudessa. Tässä näkyy osa kutsukirjeestä, joka lähetettiin toukokuussa kaikille otoksiin kuuluville suomalaisille. Kirjeen yläreunassa on linkki kyselyn verkkolomakkeelle. Jokainen vastaaja sai henkilökohtaiset tunnukset kirjautumiseen. Tässä nähdään verkkolomakkeen ensimmäinen sivu, jossa korostetaan sitä, että kyselyyn ei ole oikeita tai vääriä vastauksia. Jokainen vastaus on oikea. Olennaista on, että kukin vastaaja kertoo oman mielipiteensä. Vastaajan ei siis pidä kysyä muilta neuvoa eikä etsiä vastauksia kyselyn ulkopuolelta. Rahapolitiikan viestintäanalyysiä varten otos jaettiin satunnaisesti kolmeen ryhmään. Halusimme analysoida, kuinka erilaiset viestit vaikuttavat kuluttajien näkemyksiin. Ensimmäiselle ryhmälle kerrottiin rahapolitiikan tavoitetta koskeva viesti ja toiselle ryhmälle kerrottiin rahapolitiikan välineitä koskeva viesti. Tutkimukseen tarvittiin myös kontrolliryhmä, jolle kerrottu viesti ei liittynyt lainkaan rahapolitiikkaan. Kerron kohta näiden viestien sisällöt teille. Tutkimusasetelma oli siis sellainen, että jokaiselle vastaajalle kerrottiin verkkolomakkeella vain yksi viesti. Tavoiteviesti, välineviesti tai kontrolliryhmän viesti. Kaikki kolme viestiä olivat Suomen Pankin pääjohtajan Olli Rehnin lähettämiä todellisia Twitter-viestejä. Hän oli lähettänyt nämä viestit aiemmin viime vuonna ennen kyselyn toteuttamista. Jokaisen vastaajan viesti määräytyi sen perusteella, mihin ryhmään hän kuului. Seuraavaksi näytän teille nämä kolme vaihtoehtoista viestiä. Ensimmäiselle ryhmälle
kerrottu tavoiteviesti oli lainaus Olli Rehnin Twitter-viestistä, jonka hän lähetti viime vuoden maaliskuussa. Euroopan keskuspankki tekee kaiken tarvittavan ilman rajoitteita koronakriisin aiheuttamien taloudellisten vaurioiden minimoimiseksi kansalaisille. Tämä viesti ei sisällä vaikeita käsitteitä eikä numeroita. Sen sijaan viestissä kerrotaan rahapolitiikan tavoitteesta, eli pyrkimyksestä minimoida taloudellisia vaurioita. Toiselle ryhmälle kerrottu välineviesti oli lainaus Olli Rehnin edellisenä päivänä lähettämästä Twitter-viestistä. Myös tämä viesti liittyy koronakriisiin, mutta siinä kerrottiin pandemiaan liittyvästä osto-ohjelmasta. Kontrolliryhmän viesti oli lainaus tammikuussa lähetetystä Twitter-viestistä, joka ei liity lainkaan euroalueen rahapolitiikkaan, vaan suomalaisiin työmarkkinoihin. Kyselyyn vastasi noin 2600 suomalaista. Sekä tavoiteviestiin että välineviestiin liittyviä vastauksia saatiin noin 800, ja kontrolliryhmän vastauksia saatiin hieman enemmän, eli noin 860. 141 vastausta jouduttiin hylkäämään, koska niissä vastaajat ilmoittivat tulonsa epärealistisin suureksi rekisteritietoihin verrattuna. Vastaajien keskimääräinen ikä oli noin 40 vuotta. Tilastokeskus yhdisti kyselytutkimuksen vastaukset osaksi laajaa tutkimusaineistoa, joka sisälsi tietoja monista hallinnollisista rekistereistä. Siinä oli tietoja esimerkiksi vastaajien koulutuksesta, iästä ja asumisesta. Mukamana oli myös tietoa tuloista ja työssäkäynnistä. Myös kuluttajien hoksottimia mittaavat puolustusvoimien perustestin tulokset olivat osa laajaa tutkimusaineistoa. Tutkimusaineisto oli Tilastokeskuksen hallussa. Me tutkijat pääsimme analysoimaan aineistoa Tilastokeskuksen Fiona-etäkäyttöjärjestelmän avulla. Fiona-etäkäyttöjärjestelmä on Tilastokeskuksen tutkimusaineistojen käsittelyympäristö, joka estää pääsyn yksilötason henkilötietoihin. Seuraavaksi kerron teille lyhyesti tutkimuksemme tuloksista. Nämä tulokset liittyvät rahapolitiikan viestintään. Keskityn vain niihin. Kaikissa näissä estimoinnissa analysoidaan, miten Olli Rehnin Twitter-viestit vaikuttavat vastaajien näkemyksiin. Kyselyssä pyydettiin jokaista vastaajaa arvioimaan, kuinka hyödyllinen heille kerrottu viesti on kotitalouksille. Vastaajia pyydettiin arvioimaan hyötyä 7-portaisella asteikolla. Luku 1 tarkoittaa sitä, että viesti ei hyödytä kotitalouksia lainkaan. Luku 2 tarkoittaa sitä, että viesti hyödyttää hyvin vähän kotitalouksia ja niin edelleen. Korkein arvo 7 tarkoittaa sitä, että viesti hyödyttää kotitalouksia todella paljon. Kuten jo mainitsin, jokaiselle vastaajille kerrottiin vain yksi viesti kyselyn aikana. Tavoiteviesti kertoi rahapolitiikan tavoitteesta yleisesti, välineviesti liittyi arvopaperien osto-ohjelmaan ja kontrolliviesti ei liittynyt rahapolitiikkaan lainkaan, vaan suomalaisiin työmarkkinoihin. Tässä kuviossa verrataan tavoiteviestiryhmään ja välineviestiryhmään kuuluvien vastaajien näkemyksiä. Ensimmäinen sininen pylväs kuvion vasemmassa reunassa kertoo, että 20% välineviestin saaneista vastaajista piti välineviestiä täysin hyödyttömänä kotitalouksille. Vieressä olevan punaisen pylvään mukaan runsaat 10% tavoiteviestin saaneista vastaajista piti heille kerrottua viestiä täysin hyödyttömänä kotitalouksille.
On mielenkiintoista huomata, että kahden ryhmän näkemykset olivat selvästi erilaisia. Luokissa 1 ja 2 siniset pylväät ovat korkeampia kuin punaiset pylväät, mutta luokissa 3-7 tilanne on päinvastainen, eli punaiset pylväät ovat korkeampia. Tämä kuvio osoittaa, että vastaajat arvioivat, että tavoiteviesti on kotitalouksille hyödyllisempi kuin välineviesti. Tarkastellaan seuraavaksi, kuinka paljon vastaajille kerrottu viesti muuttaa heidän tulo-odotuksiaan euromääräisesti. Jokainen vastaaja arvioi kyselyssä tulonsa sekä ennen Twitter-viestin lukemista että sen jälkeen. Tässä verrataan sekä tavoiteviestin että välineviestin vaikutusta kuluttajien tulo-odotuksiin kontrolliviestiin verrattuna. Olemme edelleen kiinnostuneita 3 satunnaisesta vastaajaryhmästä. Estimoinnit tehtiin sekä ilman kontrollimuuttujia että kontrollimuuttujien kanssa. Kontrollimuuttujina käytettiin vastaajan ikää, siviilisäätyä, tuloja ja työllisyysstatusta. Lisäksi mukana olivat asuinalue, koulutus, ostotottumukset, riskinsietokyky, rahoitustilanne ja talouslukutaito. Tästä taulukosta nähdään, kuinka paljon tulo-odotukset muuttuivat tavoiteviestiryhmässä ja välineviestiryhmässä suhteessa kontrolliryhmään. Sarakkeet 1 ja 2 liittyvät tavoiteviestiin ja sarakkeet 3 ja 4 välineviestiin. Molemmissa tapauksissa estimointi on tehty 2 eri tavalla, sekä ilman kontrollimuuttujia että kontrollimuuttujien kanssa. Katsotaan ensin tavoiteryhmän estimointituloksia. Ensimmäisen sarakkeen mukaan tavoiteviesti nostaa kuluttajien tulo-odotuksia 75 eurolla, kun estimoinnissa ei ole mukana kontrollimuuttujia. Kun kontrollimuuttujat lisätään estimointiin, odotus tulojen noususta on hieman suurempi, eli 83 euroa. Taulukkoon merkityt tähdet kertovat, että nämä tulo-odotuksen muutokset ovat tilastollisesti merkitseviä. Entä miten välineviesti vaikuttaa vastaajien tulo-odotuksiin? Vastaajien tulo-odotukset nousevat 60 ilman kontrollimuuttujaa ja 40, mikäli kontrollimuuttujat ovat estimoinnissa mukana. On syytä kuitenkin huomata, että välineviesti ei muuta vastaajien tulo-odotuksia tilastollisesti merkitsevästi. Katsotaan lopuksi, miten kognitiiviset kyvyt vaikuttavat vastaajien tulo-odotuksiin kyselyssämme. Tätä tarkastelua varten vastaajat jaettiin 2 ryhmään. A-ryhmään kuuluivat ne vastaajat, joiden hoksottimet ovat keskimääräisestä paremmat, eli heidän kognitiiviset kykynsä ovat kaikkien vastaajien mediaanitason yläpuolella. Ryhmään B kuuluvat ne vastaajat, joiden hoksottimet ovat keskimääräistä huonommat, eli heidän kognitiiviset kykynsä ovat kaikkien vastaajien mediaanitason alapuolella. Me estimoimme samat yhtälöt uudelleen sekä ryhmälle A että ryhmälle B. Olemme edelleen kiinnostuneita siitä, miten kyselyssä kerrottu viesti muuttaa euromääräisiä tulo-odotuksia 3 vastaajaryhmässä. Tavoiteviesti kertoi siis rahapolitiikan tavoitteista yleisesti, välineviesti liittyy arvopaperien osto-ohjelmaan ja kontrolliviesti ei liittynyt rahapolitiikkaan, vaan suomalaisiin työmarkkinoihin. Estimoinnit toteutettiin myös tässä tapauksessa sekä ilman kontrollimuuttujia että niiden kanssa. Tavoiteviestiin liittyvät estimointitulokset näkyvät tässä. Tässä tarkastellaan siis erikseen tavoiteviestin vaikutusta tulo-odotuksiin niillä vastaajilla, joiden hoksottimet ovat keskimääräistä kehnommat
ja niillä vastaajilla, joiden hoksottimet ovat keskimääräistä paremmat. Katsotaan ensin kahta ensimmäistä saraketta, eli niiden vastaajien tuloksia, joiden kognitiiviset kyvät ovat keskimääräistä heikommat. Punaiset numerot tässä taulukossa kertovat, että tavoiteviesti nostaa vastaajien tulo-odotuksia 95 eurolla, jos estimoinnissa ei käytetä kontrollimuuttujia. Muutos nousee 160, jos kontrollimuuttujat ovat estimoinnissa mukana. Nämä muutokset ovat tilastollisesti merkitseviä. Estimointitulokset ovat selvästi erilaiset toisen ryhmän tapauksessa, jossa vastaajien kognitiiviset kyvät ovat keskimääräistä paremmat. Siniset numerot tässä taulukossa paljastavat, että tavoiteviesti arvopaperien osto-ohjelmasta kyllä nostaa vastaajien tulo-odotuksia, mutta tässä tapauksessa muutokset eivät ole tilastollisesti merkitseviä. Kaiken kaikkiaan analyysimme osoittaa, että tavoiteviestiryhmässä kognitiivisilla kyvyillä on selvä yhteys vastaajien tulo-odotuksiin. Viestintä rahapolitiikan tavoitteista on erityisen tehokkaista niille kuluttajille, joiden kognitiiviset kyvyt ovat keskimääräistä heikommat. Esittelin teille Suomen Pankin tutkimuksen, jossa on uusi näkökulma rahapolitiikan tutkimukseen. Se kertoo uutta tutkittua tietoa siitä, miten kuluttajien kognitiiviset kyvyt vaikuttavat viestinnän tehokkuuteen. Tutkimuksemme osoittaa, että rahapolitiikan viestintä voi vaikuttaa kuluttajien näkemyksiin. Viestinnällä on siis väliä. Kuluttajat ymmärtävät paremmin rahapolitiikan tavoitteita kuin sen välineitä. Tavoiteviesti kertoo, mihin rahapolitiikan päätöksellä pyritään, mikä on politiikan lopullinen tavoite. Välineviesti puolestaan kertoo keinoista, joiden avulla keskuspankki pyrkii saavuttamaan tavoitteensa. Tutkimuksemme mukaan tavoiteviestintä on erityisen hyödyllistä niille kuluttajille, joiden kognitiiviset kyvyt ovat keskimääräistä heikommat. Tämä tieto on hyödyllinen keskuspankille, joka haluaa tietenkin tavoittaa kaikki väestöryhmät. Rahapolitiikan viestinnässä suurelle yleisölle on vielä paljon tutkittavaa. Meitä kiinnostaa erityisesti se, onko rahapolitiikka viestin kertojalla merkitystä. Tässä tutkimuksessa kaikki viestit kertoi yksi henkilö, eli Suomen Pankin pääjohtaja. Mutta onko sillä merkitystä, kuka kertoo rahapolitiikasta? Onko viestinnän teho erilainen, jos rahapolitiikasta kertoo esimerkiksi joku toinen johtokunnan jäsen tai asiantuntija keskuspankista? Tarvitsemme myös lisää tutkittua tietoa siitä, miten viestintäkanava vaikuttaa viestinnän tehokkuuteen. Meidän tutkimuksemme perustui yhteen viestintäkanavaan, eli Twitteriin. Jokaiselle kuluttajalle kerrottiin yksi todellinen Twitter-viesti. Tarvitaan lisää tutkittua tietoa siitä, mitä viestintäkanavaa keskuspankin kannattaa käyttää. Eräät aiemmat tutkimukset osoittavat, että keskuspankin kannattaa kertoa rahapolitiikasta suoraan suurelle yleisölle, eikä esimerkiksi sanomalehtien välityksellä. Myös itse viestin sisällöstä tarvitaan lisää tutkittua tietoa. Tarvitaan lisäselvityksiä siitä, minkälaista kieltä ja mitä käsitteitä kuluttajat ymmärtävät parhaiten. Kuinka lyhyesti ja mitä ilmaisuja kannattaa käyttää, kun kertoo rahapolitiikasta suurelle yleisölle? Saman asian voi kertoa monella eri tavalla. Työsarkaa siis riittää taloustutkijalle, sillä luulo ei ole tiedon väärti. Kiitos. Kiitos Maritta hyvin selkeästä kattavasta esityksestä. Tässä on paljon pohdittavaa, kuten sanoit, paljon on vielä tutkimista keskuspankkiviestinnän alalta.
Yleisö on ollut myös aktiivinen. Olemme saaneet tähän mennessä 3 kysymystä. Aloitetaan ensimmäistä. Oletteko pohtineet, olisivatko tulokset erilaiset, jos olisi analysoitu naisia? Ilmeisesti pelkästään naisia. Kun on tutkittu inflaatio-odotuksista, tiedän, että on tutkimuksia, että on verrattu naisten ja miesten inflaatio-odotuksia, ja niissä on jonkin verran eroja. Naisten inflaatio-odotukset ovat korkeammat, mutta uskoisin, että tämä tutkimus, mistä tässä on kyse, rahapolitiikan viestinnästä, en usko, että tulokset olisivat kovinkaan erilaisia, mutta siitä minulla ei ole tutkittua tietoa. Onko suunnitelmissa? Katsotaan. Seuraava kysymys koskee talousosaamista. Viime aikoina on puhuttu paljon tavallisten ihmisten talousosaamisesta. Miten tämän tutkimuksen tulokset ja talousosaaminen liittyvät toisiinsa? Rahapolitiikka ja talousosaaminen liittyvät selvästi toisiinsa. Keskuspankit pyrkivät lisäämään kansalaisten talousosaamista, ja myös Suomen Pankki on ollut aktiivinen tällä saralla. Meillä on nyt juuri käynnissä talousosaamishanki yhdessä oikeusministeriön ja muiden viranomaisten kanssa. Ja tämän hankkeen tarkoituksena on erityisesti lisätä kansalaisten oman talouden hallintaa. Voidaan sanoa niin, että oman talouden hallinta auttaa kuluttajia ymmärtämään myös talousasioita laajemmin, kansantalouden toimintaa laajemmin ja rahapolitiikkaa. Eli kyllä nämä liittyy vähän toisiinsa. Eli rahapolitiikan viestintä on myös osa talousosaamista, voidaanko kyllä näin sanoa? Kyllä, tai sanotaan näin, että mitä hyvä talousosaaminen lisää rahapolitiikan viestinnän ymmärtämistä, tekee rahapolitiikan viestinnän helpommaksi, sanoisin näin. Selvä. Vielä yksi kysymys. Koronakriisillä on ollut suuria vaikutuksia talouteen ja rahapolitiikkaan. Mikä on tutkimuksesi anti keskuspankille näinä vaikeina aikoina? Kuinka rahapolitiikasta pitää viestiä suurelle yleisölle pandemian aikana? EKP on ottanut paljon uusia rahapolitiikan välineitä käyttöön pandemia koronakriisin aikana. Monet nämä välineet ovat aika vaikeasti ymmärrettäviä mattimaikalaisille. Niitä ei ole välttämättä helppo ymmärtää. Meidän tutkimuksen mukaan on tärkeää, että keskuspankki viestii eri tavalla eri kohderyhmille. Viestintä asiantuntijalle ei voi olla samanlaista kuin tavallisille ihmisille. Asiantuntijat tarvitsevat hyvinkin yksityiskohtaista tietoa rahapolitiikkapäätöksistä ja niiden taustoista ja myös näistä teknisistä yksityiskohdista. Mutta tavallisille ihmisille viestin pitää olla paljon selkeämpi ja yksinkertaisempi. Tämän tutkimuksen mukaan keskuspankin kannattaa myös koronakriisin aikana korostaa suurelle yleisölle rahapolitiikan tavoitteita. Välineet, joilla keskuspankki pyrkii näihin tavoitteisiin, eivät ole yhtä tärkeitä tavallisen kuluttajan kannalta. Sanoisin näin. Selvä, kiitos. Siinä tuli hyvä selkeä vastaus. Terveisiä viestinnälle. Yleisökysymyksiä ei ole tullut tämän enempää, joten päätämme tämän tieteiden yön täältä Suomen Pankin rahamuseosta tähän. Tämän tilaisuuden tallenne on tosiaan nähtävissä Suomen Pankin YouTube-kanavalla sekä myöskin huomenna varmaan iltapäivällä Suomen Pankin rahamuseon verkkosivuilla. Kiitos teille, hyvä yleisö siellä ruutujen äärellä.
Kiitos Maritta erinomaisesta esityksestä.